Anna niille sitä choppi. Tää on ehkä mun lempi näistä sun uudemmista sinkuista. Joo, tää on tosi merkityksellinen biisi tietysti itsellekin, niin. Kun tää oli tavallaan eka silleen sen jälkeen, kun oli lähtenyt sieltä päiväduuneista. Joo. Ja sen kuulee. Ja se tota niinku helpotus, kun tää meni hyvin silloin heti, on se, että ehkä tässä toki jotain silleen, että hyvä. Kannatti lähteä vittuun. Niin, kyllä. Kokee kaiken mitä olemassa on ja elää täysi kuin Kim.com. En aio säästää vaan spräätä. Ootko varma tosta Kim-läpästä vielä? Sehän tuota, se Kim.com twiittas tosta silloin aikaan, kun toi tuli jotain, että they even made a song of me in Finland silleen. Se oli silloin jotenkin tosi hypeis, kun oli just ne mega upload jutut, että se oli jossain maanpaas tyyliin. Huolella. Vitusti Bitcoin ei. Taistelija. Kyllä. Mitäs tapahtuu? Ton Gero. Tämä oli tietyllä tavalla vielä siihen vaiheeseen jotenkin tähän tekstiinkin purkautui paljon sitä silleen, sitä niinku tavallaan sitä elämänmuutosta sitä sieltä duunista lähtöön ja sitä niinku tota semmoista vastuuta siitä omasta onnellisuudesta tavallaan. Sen kuulee. Joo. Köysiin ehkä jotain löysin. Henkisesti köyhän on köyhin ja jos vähän pöyhiin, niin moraalisti moraali on löyhin. Me eletään niinku huomista ei ois, koska yli huominen pyyhki huomisen pois. En tuu koskaan. Sanoma on äärimmäisen arvostettava. Niin, joo. Kyllä silleen tommonen, toi teema on kuitenkin semmonen, mistä aika paljon just niinku on tullut niinku just puhuttuu haastatteluissa sun muissa, mä oon jopa puhunut jossain tilaisuuksissa siitä, niin, okay. Niin silleen sitä ei voi kyllä tarpeeksi alviivata sitä semmoista rohkeutta tehdä niinku niitä asioita, mikä tekee itsensä niinku onnelliseksi. Jep. Sinänsä niinku tärkeä teema mulle. Oh. Ja ylipäätään mun mielestä just yhteiskunnallisesti sitä niin, niinku enemmän painottaa jengille. Joo, kyllä. Vapaa kuin vakaa, on ajopuu, musta ei aikuistuu. Mieluummin vapaa kuin vakaa, voin kasvaa, muuten koskaan aikuistuu. Kiivi, taalot, huuvilat, skirit, koirat ja polvot. Ei ne nyt natsan. Koira löytyy. Me eletään niin kuin huomista ei ois. Kivitalo, somewhat. Niin, maybe. Tai Volvoa. Sulla on ekomobiili. Hauska kuulla näitä silleen omia vanhempia biisejä, kun moka tää ei oo hetkeä enää ollu niinku keikkasetissä. Ne tulee tietysti mitkä on keikkasetissä, niin niitä jotenkin niinku niin. Kuulee ja silleen vetää ja näin, mut just tota pitkään tää oli mulla, mut nyt on just joku aika sit jääny veke, niin hauska kuulla. Joo. Trackkeja. Ja siis tämähän on Tee mitä haluun. Joo. Featuring Setä Tamu. Kyllä. Motherfuckers onnin taakka. Me ollaan täällä taas, kun ajatettiin, että meistä ollaan spekti, joka tekee ja räppää miten haluaa. Just näin. Kyllä. Tervetuloa taas näin. Kiitos. Tota, jännä, että ei enää sun settilistus, koska tää on mun mielestä se sun soolouran jotenkin kokonaan ehkä määrittävä. Tää on, ja tää vieläkin. On tosi tärkeä biisi. Ja tää mulla oli. Mä oon vaan huomannut sen, mä katsoin jonkun verran sitä niinku tota just sitä Spotify-artisti-appia, mistä näkee, että mitä biisejä jengi kuuntelee mitenkin paljon, ja se hyvin paljon määrittelee sitä, koska mä oon itse miettinyt sen silleen, että vaikka tämä olisi mulle kuinka merkityksellinen biisi, niin se, ja niin kuin todettu, niin tämä on välillä, mutta et just se keikollakin, mutta mä koitan katsoa sitä aika paljon, koska mä itse uskon, että ihmiset haluaa niille
keikoilla kuulla niille kaikkein niinku tutumpia ja niinku sen niin, sen niin. Semmoisia biisejä mitä ne kuuntelee niin siinä se on hyvin se on nyt rupeaa olla kanssa sille kiitollinen tilanne, että on aika vaikea, että sieltä tippuu väkisin aika isoja biisejä pois mitä ei vedä, mutta joka ei ole tosiaan mikään huono tilanne missään. Niin ei todellakaan. Nyt kun kuuntelin, tuli semmoinen feels damn, toi pitäisi laittaa backiin siihen sille. Joo, siis mä niinku tämä aloitin vielä tuolla keikkoa niinku aika pitkään sille, että se on jotenkin nasta. Joo, se on täysin järkeen käypää. Tai ehkä ylipäätään koko, jos miettii nyt, sun on kaksi trilogiaa LP:tä ja sitten kaksi soolo LP:tä ulkona tällä hetkellä. Joo. Ja kun tää jakso tulee ulos, niin sulla on kolmas soolo LP. Kyllä, kyllä. Ottakaa siitä. Nimi oli? Rakaspektistan. Teema selvästi jatkuu. Kyllä joo, nyt se on vähän vähemmän silleen, että ei ole niinkään silleen puvustettu mitään kuvia sun muut, mutta mut jotenkin toi musta oli vaan niin hyvä levyn nimi, niin mä halusin, että se on se. Tuo on tuommoinen kehys, mun ymmärtääkseni, korjaus mä oon väärässä, mutta toi spektista on koko toi diktaattoriläppä. On tuommoinen kehys, minkä sisällä jatka voi perseellä vitusta ja ilmaista mielipiteitä, mutta semmoisen hahmon kautta, huumorin kautta kuitenkin. No osittain joo, osittain ei. Musta se on niinku hauskaa, varsinkin niinku sitten, kun jos miettii nyt vaikka videoita, niin ne on niinku ihan erillisiä teoksia silleen noista biiseistä. Et, se on totta, et niinku, ne on niinku omia teoksiansa ne videot, niin ehkä niissä videoissa Ja niissä videoissa on musta hauskaa niinku luoda semmoinen kokonaan niinku toinen maailma tavallaan ja puvustaa ja käsikirjoittaa se. Ja niinku on pakko irrotella. Sanoa, että ne on erittäin, niinku, ehkä jopa ellei laadukkaimpia, miksei oikeastaan. Laadukkaimpia, niin, mitä mä... Niin, mikä on laadukkaampi niin. Sitten? Ei, mutta siis niissä on se, että kun on tehty vielä ihan silleen pienellä budjetilla, niin ne on aika rankkoja rupeamia, että se joutuu sitten itä saa tietysti myös, niin ei pelkästään joudu, mutta se on todella paljon niin kuin omaa tekemistä. Että se on hirveä niin kuin urakka tehdä noilla buduilla tollaisia. Mikä on ollut suurin, jos sä haluat paljastaa niin kuin... Suurin niin kuin budjetiltaan suurin oli juomalaulun video, koska me saatiin siihen jotain sponsseja silloin. Joo. Ja sen on ohjannut Aku Louhimies, me saatiin sillekin vähän sit maksettua. Skidi Flex. Kun just se vielä, että kun emme ole noille niin kuin näyttelijöille voitu mitään maksaa, niin, että sekin on kiva, että voisi niille jotain maksaa. Mutta sen sijaan me ollaan niin kuin silleen, ja usein sitten meneekin niin, että jos on niin kuin hauska se ilmapiiri, niin sitten se on niin kuin ihan kiva silleen päivä. Ja nyt mä just näin Aku Hirviniemeä tuossa kesällä tai syksyllä, niin se just sanoi silleen, että joo, että kun se on siinä junavideossa, niin sanoi, että se oliko ne tässä skidejä vai mitä, se oli ollut koulussa viemässä, niin sitten oli puhunut ne skidit ihan sikkert, että ei, me tiedetään sitten jostain, ja se oli silleen, niin osalle jostain putoa. Sä oot se, mikä on siinä junavideossa, niillekin sitten ihan hauskana näyttelijät, että tulee sitten vähän erilaista niin. Exposurea sitten tuolta. Nimenomaan. Ja siis, no, jotain just eri näiden, muun muassa mun kritisoimien videoiden, mutta myös ihan fiilisteleminen, niin kuin tämäkin sen tee mitä haluan, niin se on makea, selvästi panostettu siihen, mutta niissä videoissa on se, että nehän on, tiedätkö, kun jossain PR-tiedotteissa on silleen, katsokaa mikä tähtikaarti, niin se on tähtikaarti, mutta et sä niillä maksanut, ne on vaan sun squadia kautta tuttuja. Joo, ja mä luulen sitten, että nyt se on myös, siis käytännössä tuttuja kaikki, että aika pienet piirit täällä silleen Suomessa ja Helsingissä on. Joo. Ja sitten se on tietysti hyvä käyntikortti, kun pystyy näyttämään, että noista on tullut noin hienoja ja hyviä noista videoista, niin silleen just, että ehkä jengi on helpompi lähteä mukaankin silleen, että sitten et sulla ei ole mitään, tiedät sä, 10 ihan rapasta videoa, ja sitten kysyt 11, niin ei se ehkä sitten kukaan tule. Lähdeks niin. Mutta tossa just nimenomaan se, että no on aika silleen oma juttunsa, niin mä luulen, että niihin on silleen jengi ihan kiva lähteä mukaankin. Joo, ja sitten tavallaan jos ottaa niin kuin muutaman vuoden backiin tosta, tai itse otetaan pari vuotta lisää backiin. Otetaan vaan. Sä vähän sivust viime viikolla niin sanotusti, että miksi Trilo hajosi ilmeisesti Regin henkilökohtaisen elämän. Joo, kyllä, just takia. Näin, niin kuin sanottu, niin sillä tuli vähän muita mielenkiinnon kohteita, että hän sai lapsen silloin ja muuta, että se enää ei ollut se bändi ihan niin tärkeä sitten, mitä se oli ollut. Okei. Te olitte äänittänyt 0506 hakattu kivestä. Niin kyllä. Hyvä sanaleikki levyn nimellä, mutta se julkaistiin kuitenkin vasta 2014 ja kakkoslevy. Te olitte ilmeisesti ihan virallisesti hajonnut sitä. No silleen ei me oltu mitenkään, siis se syy miksi tossa kävi noin oli se, että se Bonnier myytiin se levyyhtiö silloin. Joo. Ja
sitten se uusi omistaja, oliko se Playground vai minne se menikään, sitten niinku tavallaan lopetti sen koko suomalaisen niinku rosterin ja otti vaan sitten niinku okay. jotain muuta. Ja sitten se jäi vähän semmoiseen välitilaan, että me ei oltu niinku oikein aktiivinen enää bändinä, niin me ei sitä lähdetty sitten niinku draivaamaan, että hei, julkaistaan tämä. Ja se jäi, niinku siinä vaiheessa, kun se kauppa tuli, se jäi vähän siihen tilanteeseen, että me oltiin niinku tehty tuo levy, mutta sitten siellä keskusteltiin niinku levyyhtiön kanssa siitä, että jos vielä koettaisiin tehdä jonkun niinku silleen sinkkubiisin vielä yhden ekstra siihen, olisi halunnut jonkun niinku ehkä radioman tai jotain muuta. Ja sitten se jäi vähän niinku siihen, että me niinku vähän ruvettiin sitten tekemään sitä biisiä, ja sitten se tuli se kauppa, ja sitten meillä vähän niinku kans se oma paketti vähän levisi siinä, ja se jäi sitten niinku roikkuun silloin. Okei, okay. No siis ymmärtelen, se on vaan multakin huonoista, koska se ei tullut ulos, niin. Jäi kuuntelemat, mutta sitten niin kun se tuli post-julkaisuun rähinällä. Niin, mutta siis mielenkiintoinen kokonaisuus kaikesta huolimatta, että siinä on tosi raju, jopa kokeilullista, joka suuntaan niin. menevää läppää. Joo, sitä se on kyllä. Joo. Ja musta tuntuu, että se vähän leimaa tätä mun solo-urakin se, että niinku haluu vähän sinkoilla sinne ja tänne. Niin. Se on musta makea niinku tehdä kaikenlaisia juttuja. Ja vielä nykyään varsinkin, kun niinku tää on ollut näin sinkkuvetosta, niin siinä voikin revitellä, että yksi biisi on jotain ja seuraava on jotain ihan muuta. Totta. Ja ehkä mä oon luonteeltanikin vähän sellainen, musta tuntuu. Että sit jos mä niinku osaan ehkä tehdä jonkun jutun, niin sit mä koitan välillä tehdä vähän jotain muuta. Ja sä et halua jumiutua niin, kaavoihin. Niin. Kun mä mietin ihan myös ihan siviiliuraa, mitä säkin kysyt. Musta tuntuu, että yksi osa siitä, miksi sieltä halusi lähteäkin, oli se, että mä tavallaan olin niin kuin päässyt siihen asemaan, minkä mä niin halusin. Sitten mä osasin sen työn, niin mulla tuli vähän semmoinen, että okei, mitäs nyt? Että ehkä mä oon enemmän itse koen olevani enemmän semmoinen niin kuin oppija ja kehittyjä kuin semmoinen niin kuin rutiinilla suorittaja. Että se on ehkä se mun heikkous, sit, jos sitä heikkoutena haluaa pitää, että se semmoinen niin päivästä päivään tylsän pakertaminen, niin ehkä ei ole silleen mun juttu. Mä mietin tämän isomman mittakaavaa, sun Broidihan on lakimies, eikö? Joo. Ja sit mä en tiedä, onko sun muita sisaruksia? Ei ole. Nähtävästi teidän vanhemmat ei ole hirveän niin tyytymättömiä teidän. Te menitte aika hyvin klassista linjaa, niin kuin kovat koulut ja työt. Mutta kuulostaa tosi semmoiset perfektionismilta. Siinä on varmaan paljon sitä. Mun isähän on lääkäri, nyt mä oon eläkkeelle silmälääkäri, mutta se on myös käynyt kauppakorkeakouluun. Ja faija varsinkin, se on tuolta Kauhovalta Etelä-Pohjanmaalta kotoisin, ja se on niinku todella köyhistä oloista lähtöisin. Okay. Ja sillä se on käytännössä mennyt silleen, että sen niinku faijan bisnekset meni ihan viemäri, ja siellä tuli niinku pankinjohtaja sanoa silleen, että nyt saat valita. Että sinne ne piti ottaa niinku sen Broidin kanssa lainat, että se kämppä lähtisi, niin pankinjohtaja tuli sanoa sitten, että päätti tavallaan faijan puolesta, että sä meet nyt sit vaikka lääkikseen, niin saat maksettua nämä piohat. No sit se meni ja niinku on käynyt niinku tosi kovan niinku niin. koulun tolleen, niin mä ymmärrän hyvin, että se on sit myös aika kovalla kädellä sitten, niinku, tai ainakin sanotaan, että ei se ole pakottanut mua tekemään mitään, mutta on tehnyt hyvin selväksi, mikä hänen mielestään olisi fiksua. Ja apply your motherfucking self. Niin, kyllä. Ja on sitten tietynlaisen semmoisen työetiikan varmasti saanut, mistä on hyötyä sitten ihan tässäkin duunissa, ihan mistä tahansa duunissa silleen. Että on niinku sellaista tietynlaista kunnianhimoa niinku arvostettu ja terotettu. Joka itse selittää vielä enemmän, näin voi olettaakin, mutta se kun jätkä avasi nyt, miksi sulla on semmoinen vahva tee oma onnesi, kukaan muu ei sulle sitä tuo mentaliteetti. Ja niin kuin oot elänytkin kyllä. näin nähtävästi julkisuuden perusteella, niin käy järkeä vielä enemmän, että jos faijakin on silleen, hei boy, tää oli mistä mä näin ja nyt ollaan tästä. Niin. Joo, että siitä pitää kyllä silleen olla niinku kiitollinen, että on saanut sellaisen kasvatuksen, millä tässä maailmassa yhteiskunnassa on pärjännyt aika hyvin. Että ei se ole niinku sanottu tietysti, että niinku lähtökohdat on ollut ihan hyvät niinku sen puolesta, että on niinku terotettu niinku sellaisia arvoja, millä niinku se menestys helpommin tulee just niinku työntekoon. Ja sellaista, niin kuin mä oon jotenkin tuntuu, että semmoinen niin kuin velvollisuuden tunto on mulla ihan sairaan niin kuin vahva. Et just tälleen, kun mä niin kuin sanon, että esimerkiksi kun tulin tänne, niin kyllä mä niin kuin katoin noin vanhat, että minä vuonna oli joku, niin kuin tiedät sä, että mä nyt silleen sanoin jotain, että minä vuonna oli joku julkaisu ja mitä noit muit. Silleen, että mä valmistaudun asioihin tosi hyvin, niin kuin pyrin valmistautumaan niin kuin perusteellisesti. Ja, joka on aina fiksua. Joo, se on tosi fiksua. Ja sitten silleen mulla on niin kuin tosi tietyllä tavalla niin kuin yksi iso motivaattori, iso driveri on semmoinen, että mä niin kuin silleen vihaan sitä epäonnistumista tai sellaista niin kuin
niin kuin, että mä en olisi niin hyvä kuin mitä, niin kuin, mitä mä voin olla. Ja se on mulle se on melkein se semmoinen epäonnistumisten vihaaminen on niin kuin isompi motivaattori kuin se sen menestyksen tavoittelu. Että mä saan paljon niin kuin isompia tunteita siitä, kun mä vältän jonkun potentiaalisen mokaamisen paikan, joka menee hyvin, kuin se, että sit kun tiedät, just, että esimerkiksi hyvä esimerkki on, mikä merkkaa mulle ihan sikana, no just siitä johtuen, kun mä en välttämättä koe, että mä oon saanut kaasti arvostusta niin kuin tämän musateollisuuden sisältä, niin noi just kultalevyt ja platinalevyt on mulle sika tärkeitä, koska mulle ne symboloi tavallaan sitä kansan suosiota ja arvostusta. Niin sit kun mulla joku biisi menee platinaan, mikä on mulle iso asia, mutta en mä sitä oikein osaa juhlia, en mä mitään champagnea avaa tai silleen vailla. Mä oon vaan silleen, että no näin se tavallaan pitikin mennä. Eikö sulla ikinä ole yhtäkään hetkiä, kun sä oot silleen, fuck, nyt meni hyvin? No siis, silleen joo, niin mutta ei se oikein niin lähe. Se on silleen, että jes, että kiva, mutta en mä osaa niin silleen riehaantua siitä. Musta tuntuu, että se on myös se, että jos sä oot valmistautunut ja tehnyt ja nähnyt paljon vaivaa siihen asiaan, niin se on tavallaan se, mitä siinä niin pitääkin tapahtua. Ja silloin, kun se, mikä pitääkin tapahtuu, niin ei se ole varsinainen mikään, tiedätkö, semmoinen, että jos sä voitat lotos, niin sen ei pitänyt tapahtua, sulla kävi tjäkä. Mä oon miettinyt aikaisemmin, että mun on paljon helpompi juhlia jotain semmoista, mikä ei todellakaan ole mun ansiota, vaikka jos Suomi voittaa fudikseen, mä oon, yes! Mutta sitten kun joku asia, minkä eteen mä oon tehnyt töitä ja nähnyt hirveästi vaivaa, niin se tapahtuu, niin siinä ei silleen, mulle se on vaan semmoinen, että näin se pitikin mennä. Toi jännä, koska tohon asti mä kelaan hyvin vahvasti, että on niinku ehkä semmoinen perusohjaava filosofia ollut sama, että niinku älä feilaa mieluiten liikaa ja niin, hoida hommat smoothisti. Niin. Mutta toi on jännä ero, mitä oikeastaan mä en saa selittää äkkiseltä, koska kyllä mä taas, jos mä niinku vaikka duuni tai jossain asiassa menestyy jotenkin tosi hyvin pitkäjänteisen työn jälkeen, kyllä mä oon silleen fuck yeah bro, tyyliin otan jonkun, vaikka meidän yksin matkalle jonnekin niin. Ja tällaista jotain juhlista. Toi mua harmittaa, että mä en niin kuin silleen osattu. Se olisi henkisesti ehkä helpompaa, jos niin. Osaisi. Et just, kyllä mulkin silleen sitten, että jos niin kuin miettii vaikka niin kuin jotain noita menestyneitä biisejä, vaikka esimerkiksi silloin, kun tyyli Macho oli niin kuin singlelista ykkös, niin musta se oli, niin kuin, mä niin kuin koin siitä tyydytystä, mutta mä koin siitä enemmän semmoista tyydytystä, että jes, että tässä on niin kuin jotain, että tämä niin kuin, tämä jatkuu tämä ura ja tämä on, niin kuin, että mulla on joku niin kuin kyky tehdä tässä jotain niin kuin semmoista niin kuin pidempää juttua, enkä sitä, että nyt se meni ykköseksi, nyt champagne auki ja tiedätkö, koneella jonnekin juhlimaan sitä. Okei. Okay. Mutta sä oot siis, no tää ei ole julkisuudessa puhuttu, mutta joskus jauhettiin jossain netistä jotain, mutta sijoitusmaailmassakin tavallaan sä harrastat arvosijoittamista enimmäkseen. No joo, isolta osalta mä sijoitan kyllä niinku indekseihin, että silleen, että mä teet versus, joo, kyllä. Että mun se niinku, jos jotain oppi tuolta sijoitusmaailmasta on se, että älä yritä olla liian fiksu, niin se yleensä tulee aina niinku feissille, jos yrittää olla liian nokkela. Mun mielestä kun jääpä fiilisteli just Grahamin niitä arvoteorioita sun muita. No enemmän siinä mun silleen, että se periaatteessa semmonen niinku mitä, minkä mukaan mä niin kuin normaali tilanteessa, missä ei ole enää pitkään aikaa ollut, niin ihan tämmöinen perinteinen niin kuin portfolioteoria. Että sulla on tietty osa koroissa ja sulla on se niin kuin ehkä silleen, että sulla on niin kuin tietty sijoitushorisontti, mikä määrittelee sen riskitaso ja sitten se riskitaso määrittelee sen, miten sä niin kuin sijoitat. Ja, niin. Ja mä sijoitan myös suoriin osakkeisiin. Mä sijoitan, teen sitä, mutta mä en niin kuin silleen väitä, että mä pystyisin biittamaan ne indeksit. Mä oon sitten yrittänyt ja kerta toisen sen jälkeen niin kuin, se menee vielä silleen, että ne muistaa, niin jos et sä analysoisit, niin sä muistat ne onnistumiset ja sit sä unohdat ne epäonnistumiset. Se on yllättävän vaikeaa. Ja sit kun se näki, kun oli tuolla alalla duunissa, niin se, miten valtavat resurssit niillä ihmisillä on, mitkä ammatikseen yrittää biittaa niitä indeksejä, niin miten mä nyt sit voisin tälleen sivutoimisesti sen tehdä. Musta se on tärkeä tehdä niitä, tai mulle se on tärkeä tehdä niitä yksittäisiä sijoituksia sen takia, että silloin mulla on syy seurata sitä markkinaa. Ja niin kuin tälleen, ja se on niin, hauskaa ja kivaa ja jännää. Mut kyllä mun sijoituksista valtaosa on niin kuin indeksisijoituksia. Mut näissä sit suorissa olettavasti kuitenkin totta kai tsekkaat perus fundamentalista. Totta kai. Et pidemmän aikavälillä, et sä et ehkä hirveästi treidaa. Joo, en mä sille day treidaa sitä treidaksi, en mä siitä ole koskaan ollut niin kuin niin kauan. Oot sä harrastanut joskus junnunpun tai kokeillut? No en mä oikeastaan, mä oon yrittänyt silloin joskus ihan junnun, kun oli noin IT-kuplat, niin silloin yrittänyt jotenkin, että sä raidaa jotain aaltoa ja ne on mennyt sit niin kuin on. Mitä meni? Sit, no, ihan niin kuin silleen mun varmaan isoin sijoitus. Niin kuin musta silloin, kun F-Securen listautui, se oli tosi kuumaa aikaa. Mä yritin siitä annista merkkaa sitten. Paljon mä olin myynyt sitten jotain muuta. En sitten saanut siitä kuin ihan snadin siivuun. Ja sitten mä ostin jotain. Silloin loppurahan mä sijoitin ne semmoiseen. Sebil oli semmoinen internet fund, niin kuin rahasto. Mä löin sinne. Mä sanoin, että no, tää on hyvä. Se meni ihan viemäriin silleen, että ei. Mutta wait, eihän noihin niin kuin anti suoraan, nämä niin kuin instituutiot niihin pääsee käsiksi. Että. Kyllähän siis jos sulla tulee listautuminen, niin kyllä sä siihen pääset silloin, kun se F-Securen listautus oli listautumisanti, niin silloin sä pystyt ostamaan niitä osakkeita. Jos sulla tulee uusi firma pörssiin, niin myy ihan yleisölle. Mutta eikö ne niin kuin kuitenkin tavallaan
perusyksityisiä, että nehän tuhoaa sut siinä hintaheilahtelussa niin, aika nopeasti. Niin, siis kyllä siinä tietysti on, usein on sit jotain, niin kun, niitä ei jotain pystytä tekemään sille, niin kuin private placement, mikä voi niin suoraan ajata niin sinne. Mutta kyllä, jos sulla tulee ihan normaali niin kuin firmapörssiin, niin kyllä se yksityissijoittajakin pystyt niin kuin ostamaan sitä samalla hinnalla, millä se instituutioista ostaa. Et se niin, vaan, niin. Et ehkä niilläkin voi olla joku käsitys, että paljon se ylimerkataan sun muut silleen, että jos sä haluat vaikka 100 yksikköä, niin sun pitää sitoutua merkkaa 1000. Mm. Jos mä haluan 100 yksikköä, niin mä yritän saada sen 100 yksikköä. Niin, koska sit jos mä saan sen 1000, niin sit mulla ei olekaan rahaa ottaa niitä. Exactly. Totta kai siinä on tommosia. Joo. No jälleen pääoma kautta hyvä määrä resursseja tuo niin kuin enemmän mahiksi menestyä. No totta kai, kyllä. Mutta joo, tuo on ehkä niin kuin ylipäätään hyvä filosofia. Mä koitin monta vuotta, mä oon treidannut jo kaikkea aikaisemmin. Ja se on mukavaa, mutta tosiaan kyllä ne menestykset netto negatiiviseksi mä jäin. Joo. Mutta mä en vähän liian se riski ottaa ylipäätään. Niin, niin. Sekin on, just niin. Sekin, silleen, mäkin näkisin silleen just silleen, että mulla on niinku tavoite osakepaino on nyt esimerkiksi aika korkea, koska mulla on se ajatus, että mun suurin osa sijoitukset on hyvin pitkäaikaista rahaa. Että mä silleen otan niinku riskiä, mutta kyllä silleen, kun muutama kerran on polttunut näppisä ja niinku tuntee bisnestä, tietää, millainen niinku koneisto siellä on, jotka yrittää viittaa sitä indeksiä, niin aika realistinen käsitys sitten kuitenkin siitä, että kuin vaikeet se on se niinku treidaamalla rikastuminen. Kyllä joo, siis esimerkki riskifiiliksistä, mä shorttasin raakaöljyä niinku indeksillä. Okay. Tiedätkö, tripla vivutettu just, indeksi. Just. RIP. Joo. Niissä kävi hyvin, mutta joskus kun käy huonosti, niin se niin käy riittävän huonosti. Kyllä, siinä pitää osaa kans opettaa silloin voiton. Mutta joo, gamblaaminen erikseen, sitä niin mä harrastin näillä. Mutta just näin. Mutta ehkä ylipäätäänkin, jos nyt miettii nuoria hiphop-pareita tai miksei vanhempiakin täällä katsomassa, kuuntelemassa, niin itsekin hyvin kokeneen sijoittajana kuitenkin sanoisit, että jos sä et halua koko elämänsä omistaa siihen, niin fuck with the indexes. Joo, kyllä, siis just. Mulla on niin kuin sanotaan ihan perus, varmaan mun niin kuin salku keskeisin kulmakivi on niin kuin MSCI World ETF. Ja niin kuin, se on halpa ja niin kuin aika kattava. Et tietysti se on niin kuin kehittynyt, että mä oot varmaan, mutta silleen, varsinkin musta ehkä silleen, että mitä vähemmän tietää, niin sitä niin kuin simppelimpään se pitää. Mm. Ja vaikka tietäisi aika paljonkin, niin se ei ole ainakaan huono. Mutta sitten pitää vaan hyväksyä se, että sit sä et niin kuin kymmenkertaista sun masseja niin kuin vuodessa tai kahdessa. Mutta jos joku sanoo sulle, että ne kymmenkertaistaa sun massit vuodessa tai kahdessa, niin silloin se... Win capital, niin, hello back. Niin, just näin. Joo. Ja siis tietenkin totta kai se, että jos katsoo joku SP500, niin hyvinhän se nyt menee, tiedätkö, kyllä ne käyrät... Mm. Jos sä laitat sinne, niin kyllä sun hillot, jos sä niinku korko on koron päällä haluat, joo, niin homma kyllä on kunnossa. Ja just kunhan sulla on vaan tarpeeksi pitkä se sijoitushorisontti siinä, että se on se keskeinen. Eli ehkä maltti on jälleen tässä. Maltti on tosi, se on aika vaikea silleen. Joo. Kyllä siitäkin, kun on pitkään tätä lajia harrastanut ensin niin kuin harrastuksena ja sitten niin työkseen ja nyt uudestaan harrastuksen, niin kyllä se niin kuin hirvittää silloin, kun ne vilkkuu punaisen ne kurssit, mutta siinkin pitää sitten vaan muistaa niin kuin pitää järki mukana eikä hätääntyä. Niin, ehkä, no siis liittyen tähän kaikkeen, yhtäkkiä tuoda se backi rappiin. Warren Buffett mun mielestä niin kuin leijoina äijä ikinä, jos puhutaan niin kuin elävistä näistä tällaisista taloushahmoista. Just niin. En mä tiedä, fiilaksi äijä. Joo, kyllä todellakin ihan legenda ukko. Oot sä nähnyt sen dokumentti HBO Nordicille just? Ai joo, pitää tsiikaa, en ole nähnyt. Vitun kova. Ja niin kuitenkin se persona arvostelampi, kun katsoi sen ainakin sen perusteella. No ja silleen makea äijät pystyy noinkin vanhan edelleen olemaan niin kuin relevantti ja silleen ajankohtainen, että se on aika harvinaista. Joo, ja siis kuitenkin Sally on tehnyt miljardinsa itse tässä niin, muutaman niin, vuosikymmenen niin mittaan. Joo, kyllä. Ja nyt tässä on sitten muun muassa Jay-Zin kanssa juuri istunut alas tuossa viimeksi ja näin, että kyllä. Et koitan sanoa, että sijoittaminen on hip-hop. Ei ole ikinä häpeä vaurastua, jos miettii sitä. Jos miettii näitä silleen, varsinkin ehkä se ei enää niin leimallisesti liity hip-hoppiin, mutta semmoinen niin kuin siihen, mitä se oli vaikka silloin, kun mäkin aloitin, niin se semmoinen niin kuin vaurauden tavoittelu ja menestyksen tavoittelu, mikä tietysti tulee aika paljon varmaan jenkkikulttuurista muualta, niin siitä on kyllä tietyllä tavalla tehtävissä semmoinen jonkunlainen aasinsilta tuohon sijoittamiseen silleen, mikä toivoo ja huomaankin, että jossain määrin jopa nykyään niin kuin muusikot on kiinnostunut siitä ja ihmiset tämmöisetkin, mitkä perinteisesti ei ole ehkä tajunnut sijoittaa, niin mäkin olen just jonkun verran jotain tuttavia ja kollegoita niin konsultoinut siitä, että mitä kanssista tehdä. Niin. Et ole velottanut? Ei, kyllä mä oon tätä tehnyt ihan pro bono silleen. Kyllä mä yritän silleen, niin jos vertaa vaikka siihen noihin musavideoihin, kun jengi auttaa mua niissä, niin kyllä mä sitten, jos jollain on joku asia niin kuin mun frendeillä, missä mä voin auttaa, niin kyllä mä totta kai autan. Musta se on ihan inhimillinen tapa toimia. Joo, just näin. Jakaa tietoa, että oli sen asiakkaan ei sekin väärin. Et jos katsoo vielä se, mitä mä olen sanonut, että jos katsoo jotain noita menneen ajan, vaikka musastaroja, niin kyllä ne rahat on aika moneen kertaan poltettu monella. Niin, pitkälti. No, en mä tiedä, Michael Jacksonin estate, niin se on jotain vittu varakkaimpia ikinä. Jesse, jos laittaa Suomi 2.0, pukki. Ui, yes. Kyllä.
Se on muuten ihan vitu sama gäi. Se on mun ansiota, niin heti liekit. Vää 10 miljoonaa siellä täällä, mut pukki. Kyllä. Tää oli muuten kunnon teoria testaa. Voidaan se, jääpä olla 20 vuotta relevantti MC, joo joo, okei. Okay. Pukki, aa vitu hyvä. Huikeet. No okei. Massien teko terveellä tavalla kiinnostaa Jamie kaikille siihen, mutta joo, ehkä se topikki sikseen for now. Kyllä. Mä haluan ehkä nostaa sen pointin, koska mihin me oltiin menossa. Mä en tiedä, mihin vittu se edes liittyy, sijoitusjuttu, mutta miksei. Ennen kuin sun tuli toi sun Tee mitä haluu, joka on sun itse asiassa toka virainen soolosi. Joo. Niin mun nähdäkseni sun soolo-ura ehkä alkoi enemmänkin näistä rähinä fiiteistä. Joo, se on just näin. Ja siinä oli silleen vähän just, että mulla ei ollut pikkasen niinku semmoinen vaihe, että oli niinku ne trilogiahommat oli vähän niinku silleen, niinku jäänyt tavallaan tauolle. Sitten mulla oli kans opiskelujaan kanssa sellainen niinku tilanne, että mä vähän niinku havahduin siihen, että mä olin vaan sillä niinku trilogiahommalla tavallaan elättänyt itteni sen niinku kouluhommalla. Mulla ei ollut mitään sen alan niinku kokemusta. Joo. Ja mulla rupesi se valmistuminen lähestyä, niin tuli vähän semmoinen, että nyt on se hetki, milloin mun täytyy niinku vähän panostaa tähän akateemiseen uraan, että mä saan tämän, jos mä tätä joskus haluan niinku tehdä. Niin mulla tuli siinäkin sitten semmoinen muutaman vuoden breikki, että mä en oikeastaan kauheasti tehnyt musaa. Mm. Ehkä just vuosi kaksi. Ja sitten se lähti pikkuhiljaa siitä silleen, se mun tavalla uudelleen aktivoituminen silleen, että Uniikki pyysi mua siihen millibiisiin. Ja siitä se oli sen jollain mixtapeilla se mun niinku eikö se ollut Wayne a Millie? Joo. Niin se oli eka tavallaan tommonen fiitti. Ja sitten siitä jengi dikkasi siitä. Sitten itsekin sai vähän sitä kipinää uudestaan siitä. Ja sitten tuli just noit Python poikia ja Rotko Fintsuilta ja sitten tuli toi Cheekin se pyrkinyt vähentää ja tommosia, mistä tuntui, että oikeastaan melkein mikä vaan mihin niin kun meni mukaan, niin siitä tuli aika iso juttu. Niin vähän sekin rupesi ruokkia sitä, että ehkä tässä olisikin jotain annettavaa vielä täällä niin kun alalla. Ja samaan aikaan siinä pikkasen niin kun, siinä kävi sekin, että se niin kun räppi tuli sieltä vähän aallonpohjasta niin kun uudestaan esiin ja sitten rupesin kans vähän niin kun sille chiga, että noin frendit, mitkä niinku jäi sille tielle ja jatkoi sitä tekemistä, niin ne pärjääkin aika hyvin tuossa. Mm. Kyllähän sekin lisäsi sitä mielenkiintoa niinku siihen. Niin, koska 08 chiga elasti noin sille, all boys, rappi takasti, että sä kadulta sinne top-numeroihin. Joo, kyllä, just näin. Ne meni sen nopea. Joo, se meni just noin. Ja sitten tosiaan silleen, tossa niinku mä olin sit jo duunissakin, mä jossain vaiheessa huomasin silleen, fuck, että meitsi on täällä niinku hyvis, käynyt hieno koulu ja niinku hyvis duuneisi. Vittu, no jäbät tienaat yli enemmän kuin meitsi, että näin pitänyt mennä, niin kyllä sekin sit vähän ruokki sitä. Ja niinku, koska silleen, että just, että silloin niinku junnupan, ei mulla koskaan käynyt mielessäkään, niin, että täällä räppi voisi niinku, tiedätkö, olla niinku elanto. Mm. Että sillä pystyis niinku saavuttaa semmoista menestystä, mitä, koska se pitää muistaa, että silloin ei ollut mitään niinku, tiedätkö, esikuvia tai mitään semmoista. Suomessa ainakaan niin, tietenkin. Että Fintsu meni ihan hyvin niinku hetken silleen ja tälleen, mutta ei, se ollut, niinku, ei siitä tullut semmoinen olo, että noi tekee tota niinku ikuisesti tai Kimmo tekee tota ikuisesti niin, niinku, tai siis vuosikymmeniä. Niin. Elastina itsehän sanoi, siis, no Kimmo niin kuin itse viittasit, niin sanoi, kun se oli täällä, niin 08 lähtien se vasta rupesi tekemään oikeasti rahaa. Joo, just niin näin. Just näin. Ja siinä se pikkuhiljaa mullekin niin kuin myös valkeni se, että toikin on ihan mahdollinen niin kuin urapolku, että sitä niin voi tehdä muutenkin kuin vaan niin kuin harrastaa, niin, mitä se oli meilläkin ollut, vaikka niin kuin oli ollut keikka ja muuta, ja silloin oli just sen opiskeluaikansa itteensä elättänyt sun muut. Mutta joka aika hieno suoritus itse asiassa. Joo, ja tosi kivaa silleen, ja mahtavaa niin kuin elää sellaista unelmaa, että niin kuin se on nastaa. Joo, mutta sitten tavallaan, okei, koska näin mä ajattelin, että se tapahtui, että sä olit siellä pankissa chillasit silleen, ai hommat etenee, vittu mä oon leija, sä näet silleen, aah, kato. Joo. Mun pojat tekee juttuja. Oli siinä sitä kyllä paljon. Sitten siinä oli jotenkin se heräs noiden fiittien myötä, se kipinä siinä jossain vaiheessa kanssa. Ja mähän yritin niinku sit siellä pankissa ollessani jo niinku tehdä tota soololle. Mä ajattelin, että mä teen niinku molempia, että mä teen sitä mun pankkiuraa, mutta mä rupean niinku tekemään tätä musaa. Niin sä kokeilit sen. Ja oli tietysti varmaan just, että se nuorena vastavalmistuneen rahoitusekonomina vähän semmoinen Jeesus-kompukset, kyllä meitsi osaa kaiken ja pystyn tekemään kaiken, mutta ei se ihan silleen mennyt, että kyllä mä huomasin aika nopeasti silleen, että jos mä tuun niinku duunipäivän jälkeen himaan, niin en mä pysty mitään biisejä kirjoittamaan. Ja se tavallaan siitä jäi, se Mogausmehu oli niinku ainoa biisi, mikä tavallaan enemmän tai vähemmän oli se niinku pankkiura-aikan tehty niinku soolobiisi, minkä piti olla niinku tietyllä tavalla pään avaus sille albumille jo silloin kun se tuli, mutta okei. No mut sitten ne realiteetit oli se, että mä pystynyt siinä samalla tekemään. Mä pystyin just sen verran, että pystyin tekemään jotain noita fiittejä ja jonkun biisin sinne, mutta en pystynyt sille tekemään niinku soolo-albumia siinä sen pankkiuran aikana. Et mulle kävi aika selväksi, että se on niinku joko tai. Että jos mä haluan niinku olla vielä niinku räppäri ja tehdä albumin, niin mä en pysty tekemään tätä niinku duunia samalla.
ymmärtelen, ja itse asiassa palaan siihen viime jakson kritiikkiin just näistä dogaus-mogaus-biiseistä, just näistä niin tietyistä muutamasta, varsinkin näistä sit sun niinku uudemmista ikään kuin. Niin tota, make sense, to be honest, niin jos miettii mogaus-mehu tai tää, niin eihän se nyt niin lyyrinen mestariteos ollut, että kyllä sä pystyt olemaan pankissa ja tekemään sen biisin ja siinä samalla. Niin. Tai niinku, oliko se vaikea biisi tehdä sellainen? On semmoista hauska biisi silleen. Just pitää muistaa se, että... Mutta onko se vaikea tehdä sitä, mä tarkoitan oikeasti? No mä en nyt ihan siis silleen, jotenkin mä en oikein muista. Joo. Että miten, mikä se mun niinku prosessi siinä silleen oli. Mä voisin kuvitella, että se ei ollut mikään vaikka just tää uskontoa kritisoiva. Siis sanotaan, että kyllä se joka tapauksessa oli ehkä enemmän sit semmoista niinku räppibiisin tekomoodia kuin mitään laulunkirjoitusta. Että se on varmaan ihan selvä. Ja sitten se oli vaan niinku toi niinku bileteema siinä silleen. Joo. Et en mä muista, et mä olisin mitenkään niinku välttämättä just kauhean syvältä ammentanut siihen. No mut... Et just esimerkiksi tuo uskontobiisi on semmoinen, että mä yritin kirjoittaa sen siihen ekalle levylle jo, mutta mä en saanut sitä silloin kirjoitettu tarpeeksi hyvin, niin mä sit uudestaan palasin sen haasteen pariin sit siitä tokan levylle. Okay. Ja kirjoitin sen sit silloin. Joo. No siis tota, jos otetaan backiin toi hetki vielä, että 2009 tulee Pojat on poikia. Tulee, no ensinnäkin taas palataan niinku rähinnä videoihin ylipäätään. Siinä on semmoinen kanssa samaan aikaan, kun Jäbä tekee tosi näyttäviä videoita, missä panostaa paljon. Mutta kyllähän nämä just nämä Pojat on poikia ja Kunnon mestaa vetää, missä ajalla kanssa fiittaa, niin onhan niissä tosi niinku sellaiset tosi visuaaliset videot. Joo, kyllä, ja niissäkin oli, siis mä muista, saatiinko me jostain pelifirmasta tai jostain niinku fyrkkaa, esimerkiksi siihen Pojat on poikin videoon, niin musta tuntui, että siinä oli joku, pelifirma tai joku, missä me saatiin, se oli just sitä, että nettipokerin niinku eka boomiin sun muut ja siitä saamiesta ja muuta, muut, niin musta tuntui, että meillä oli siinä niinku ihan hyvä budu. Että se oli niinku siksi silleen ihan hienon näköinen periaatteessa siihen aikaan niinku ajateltuna. Joo. Että eihän siinä mitään kauhean hyvä käsikirjoitusta esimerkiksi ole, mutta niinku se oli semmoinen niinku räppivideo. Joo. Ja siis no, Kunnon mestaa vetää kans, niin, jengi vaan... Niin, sekoilee siellä fitin niin poikin. Mutta jos sen tekee näyttävästi, niin, niin on se viihdyttävä. Joo, kyllä, on se näin. On se näin. Että mun videot on silleen just, että kun mä sanoin, että ne on niinku erillisiä teoksia, että siinä esimerkiksi se käsikirjoitus, mitä mä oon tehnyt ja Lasiksenkaan tehty, niin se on niinku tietyllä tavalla oma teoksensa jo sekin, ja sit siihen vielä sit nää niinku tämän niin kuin liikkuva kuva ammattilaiset, kuvaajat, leikkaajat, ohjaajat sun muut, niin me ollaan aika hyvin siinä niissä löydetty niin kuin se, tai mä uskon, että se on pohjimmiltaan tietysti mun visio, mutta mä oon löytänyt siihen sellaisia ihmisiä ympäri, jotka täydentää sitä videoa, ja me ollaan hyvin paljon niin kuin samalla porukalla tehty niitä. Joo, ja siis just se jatkuma, se jos miettii nyt, onhan Tasiksen ensinnäkin, sillä on monta myös hyvää biisiä, mä en sitä jää niin kuin vihaa, tietysti, mutta nää mä ymmärrän sun pointin, ja sitten, että ehkä mulle noi on niinku semmosia, että kun mä oon senkaan tehnyt biisejä, niin ne on vähän semmosia hassutteluja. Ne on semmosia niinku hauskoja. Mä dikkaan, musta pitää olla myös niinku hauskoja biisejä. Musta noi on niinku siitä. Ja niin semmosia niinku ihan niinku... Mut onhan jatkan niinku soul-levyillä on myös monta itse biisiä Tasiksen kanssa, jotka ei ole dokaus huilausbiisejä, vaan ne on ihan varaa koko virattibiisejä. Siis varsinkin se eka levy, niin Tasiksen mähän sen kanssa me se tehtiin sille, että se oli siinä niinku vastaava tuottaja, niin, sen niin, naavatti niin, ne kaikki. Me oltiin yhdessä siellä studioilla. Toi selittää, joo. Ja toistakin levyä tehtiin paljon. Että oikeastaan vasta sit sen jälkeen niin näitä biisejä on enemmän sit tehty niinku muualla. Sille, että mulla on semmoinen tietty, niinku, sillä on niinku, mun sydämessä niinku, tietynlainen oma paikkansa. Sille, että mä näen, että se on ollut mulle, niinku, varsinkin nyt vähän vähemmän, se asuu Jenkeisusta viime vuodessa ja muut, että se on vähän vähentänyt. Silloin, jos katsoo mun koko soolouraa, niin sillä on ollut niinku, aivan spesiaali merkitys sille. Ja sillä on ollut, se on ollut niinku, hyvin, hyvin tärkeä ihminen ja tärkeä hahmo siinä mun niinku, uran varrella. Ja se on ollut mukana paljon tekemässä niinku, sitä soundia ja niitä biisejä, mitä mä oon tehnyt. Oliko tää silleen vähän yli 10 vuotta sitten, istuiko sä alas Tasiksen kanssa, bro? Mä oon tehnyt solo, mä haluat, sä oot joka vitun hitessä ja ylipäätään muutenkin paljon mukana. Kyllä mä sanoisin, että mä haluaisin, että se olisi niin paljon siinä mukana, kun se ehtii olla. Kun mä niinku itse digannut siitä. Silloin, kun me tehtiin yhdessä musaa, niin se oli mun niinku, varmaan se, kenen niinku, jutuista mä dikkasin eniten tuosta omasta porukasta. Mutta teillä oli tosi samanlaiset tekniset tyylit. Joo, kyllä. Joo. Ja sitten se niinku, oli se syy, miksi mä halusin niinku sen mukaan niihin mun projektiin. Sehän oli vähän, että se ei enää niinku räpännyt oikein, mutta sitten se niinku laulaa. Ja taas mä en varsinkaan silloin, nyt mä oon sitä niinku ottanut tunteja ja vähän siinä kehittynyt sun muut, että niinku teen sitä itse kanssa, mutta silloin mä en vielä niinku laulunut, niin se oli helppo, ottaa kertseihin ja silleen niinku messiin. Ja tolleen, niin kyllä se on ollut tietynlainen niinku tutkapari tuossa, varsinkin noin kaksi ekaa levyä. Ja myös niinku myöhemmin silloin tällöin. Joo. Ja just koko se storyline siinä, että niinku aina teidän hyvin mielenkiintoisista, niinku just erillisinä niinku mini-elokuvina tehtävät videot. Joo, me ollaan tehty yhdessä kaikki kanssa. Jep. Et niinku. Se toimii, se on niinku
ottamat jälleen kantaa mun mielipiteisiin joihinkin niistä. Mutta se koko homma niin, jo, jos mietin niitä videoita, niin mä kyllä, jos niistä ei tykkää, niin ei tarvitse tykkää, mutta on mun mielestä ne on aika hyvin tehty sillä budjetilla, millä ne on niinku tehty. Et niissä on joku niinku tietynlainen taika onnistuttu saamaan. Ja jälleen kerran niissäkin ne luvut on aika kovia, mitä niitä on osaa katsottu. Kyllä, nimenomaan. Eikä siinä, mutta just se, että onko se ollut tietoinen taktiikka ylipäätään, vai oletko vaan halunnut tehdä mielenkiintoisia videoita? Se ei ole ollut mikään taktiikka. Totta kai jälkikäteen ajateltu, niin se on ollut ihan hyväkin taktiikka, mutta se ei koskaan sitä ei ole niinku tehty minä taktisen päätöksen. Se on tehty sen takia, että niitä on ollut kiva tehdä. Se on niinku varsinkin Tasiksen kanssa, kun tekee, niin ei sitä pysty motivoimaan millään oikein muulla kuin sillä, että sen pitää olla sen mielestä kivaa tehdä, ja mulla on vähän sama. Että niinku, mä luulen myös, että siksi niistä videoista on tullut niin hyvin ja suosittui, koska niistä näkyy se, että niissä on niinku intohimoa siinä mukana. Et kuka tahansa voi ottaa se videobudjetti ja lentää, tiedätkö, ainakin Barcelonan rannalle kuva kännykällä tai jollain käymäisellä vehkeellä, tiedätkö, räppivideo. Mutta sitten jos otat se sama pienen budjetin ja sitten käytät siihen niinku viikko tolkun omaa aikaa ja useamman ihmisen aikaa, niin silleen siitä pystyy ehkä silleen tekemään jotain. Ja jälleen kerran ehkä se omaperäisyys ja semmoinen, että siinä on jotain, niinku, jotain taikaa siinä hommassa. Ja me ollaan jotain noihin semmoista saatu, miksi mä luulen, että ne on ollutkin niin menestyneet. Joo, ja vaikka nostaakseni toi Scatman, missä on jälleen taas siis Kertsis ja mielenkiintoinen video. Joo. Se on esim. Ihan vitun kova biisi mun mielestä. Okei, kiitos. Kyllä, mutta se on taas ehkä aihepiiri, se on humoristinen ihastuksesta niin, kertova, eikö se ole? Just näin, kyllä. Oliko se tämä, mikä tämä Kari Hissu, joo. Hietalahti, eikö tämä ole se nimi? Joo. Niin oliko se siinä, sillä hän on tunnetusti änkytys, mutta näytellessään se ei änkytä. Oliko se siinä video sen takia, että siinä on niinku se Scatman änkytys vai oliko se niinku kelattuna? Se on siinä video sen takia, että se on meitsin kalakaveri ja mä dikkaan ihan siika. Musta se on semmonen jätkä, että jos mä oon sen kanssa samassa huoneessa, niin se on niin sairaan hauska. Jotenkin osuu mulle semmoseen hermoon, että mä dikkaan siitä se jutuista ihan niinku tolkuttoman paljon. Ja samaten Korpelakaan mä oon ollut kalas kanssa yhdessä, niin ne on niinku tavallaan sitä kautta tutustunut. Ja just molemmat on semmosia niinku näyttelijöitä ja Hissu varsinkin koomikkokin silleen, jota niinku itse arvostaa, niin se on hieno saada sitten semmosia, jotka on mun mielestä niinku oman alansa Suomen parhaita, niin saada näihin omiin niinku vaatimattomiin projekteihin mukaan. Ja siis yhtään, no Vintiö, että holla back, mutta niinku, mä meinaan sitä, että siis oliko tässä tietoisuutta siinä, kun sillähän on oikeasti siis tällainen äänkytysjuttu tietysti. No ei musta mikään varsinainen äänkytys, se on ehkä vähän semmoinen itä-suomalainen puheenparsi. Ei, mutta se olisi sellainen, että sä haastasi ihan suoraan sanonut. Että. Niin. No ei se musta kyllä ihan mitenkään hirveästi. Et ei, joka tapauksessa ei ole missään nimessä semmoinen. Se on, hän on siinä ihan puhtaasti sen takia, että on niinku asiakunnassa itseni suuresti arvostama näyttelijä. Sitä mä en totta kai myöskään epäilisi, mutta se olisi ollut vaan aika hyvä niin kuin levelöinti, jos siinä olisi ollut. Voidaan sanoa, että oli ihan harkittu. Joo. Edit, joo, tää oli selkeä niin kuin taktisuus. Vitut, emme leikata mitään. Siis, ei tietenkään. Kyllä. Mennäkseni vielä hieman näihin Dokaus-biiseihin sen takia, että tosiaan ne oli raakoja räppibängereitä. Toi Pojat on poikia oli ehkä tyyliin pari, mä muistan 2011 mä olin Blockfest, se oli se teidän rähinä setti. Ja esimerkiksi silloinhan se niinku Shut the Shit Fucking Down, se oli ihan hullu. Joo, se oli iso biisi. Jep, ja sitten ennen kaikkea monessa muuskin näissä rähinä tällaisessa niinku bilehenkisessä räppibiisissä. Mistä tuli oikeastaan isoimpia biisejä rähinällä niin sen toisen tulemisen aikana, tiedätkö? Mun mielestä sulla on aika avain rooli, kun sä oot just se, mistä puhuttiin viime jakson alussa. Sä teet silleen tosi harkittuja versejä, missä on kikkoja ja tällaisia nyansseja. Niin oot sekin miettinyt, että sä oot itse asiassa nyt tämän rähinän toisen tulemisen, niin kuin digiajan tai striimiajan tulemisen, niin itse asiassa semmoinen iso veturi ollut? No ihan varmasti on niin kuin paljon, niin kuin nyt huomaat, omakin kama niin kuin striimaa hyvin ja silleen, että en mä niin kuin silleen halua ihan hirveästi ehkä ottaa sitä niin kuin omiin nimiini sitä. Mä ymmärrän ja tosi iloinen on tuommoista näkemyksestä, siinä on varmasti jotain niin kuin ponttakin, mutta noikin kaikki biisit, niin on yhdessä, ne on silleen tehty. Totta kai. Ja tietysti se on niin kuin kiva, että jengi fiilistelee niitä mun värssyjä ja varmasti ne on yksi iso syy noissa muutamissa biiseissä, miksi ne on mennyt niin hyvin, mutta niin kuin sanottu, että mä vastaavasti näen sen myös sitä kautta, että jos miettii vaikka Pojat on poikia, niin totta kai se on tehnyt esimerkiksi Danin uralle, Unikin uralle hirveän paljon hyvää, mutta on myös se, että se on pyytänyt mut noihin biiseihin, että on se tehnyt myös mulle, että on mäkin saanut siitä tosi paljon, että on ihan niin kuin two-way street siinä mielessä, en mä koe silleen, että vaikka että rähinä olisi mulle mitään niin kuin velkaa niistä, en mä niin kuin silleen kelaa sitä, mutta meidän olette sitä puhunut, olisi se niin kuin Unikin kaksi isoin biisiä, Fintelligenssin, no Spotify on isoin biisi. Mä katsoin just, että se on itse asiassa Fintelligenssin striimatoin biisi. Which is fucking local, mutta nykyajalla se on ihan kova biisi, mutta niin, että tavallaan kaikki nämä on itse asiassa sun tunnistettavat fiitit mukana.
viemät mitään pois siis, muuta. Joo, kyllä, kyllä. Se on, ihan, niin. Se on niin kuin, se oli varmasti nimenomaan niin kuin niitä aikoja, milloin itsekin just tosiaan tajus sen, että tässä on nyt mulla jotain semmoista annettavaa, mistä jengi saa kiinni. Jep. Ja se oli paljon ne. Mutta totta kai mä myös arvostan just esimerkiksi niitä niin kuin näytön paikkoina, että jos Fintelligens pyytää sut niin kuin fiittaa, niin se on kova juttu. Tai totta jos Cheek pyytää sut fiittaa, niin kyllä se niin kuin meet. Että niin. Et on nekin ollut mullekin hyödyllisiä. Yhtään kiistämättä. Joo, että kyllä silleen just niin kuin sanottu, niin tämä on semmoisia biisejä, missä on niin kuin kaikki voittanut niissä. Ja mä oon vähän niinku vastentahtoinen nostamaan omaa niinku tiedätkö, tai laittamaan niinku sulkaa hattuun siitä itselleni, mutta jos haluat sen laittaa, niin otan vastaan. Sulkaa, there you go. Ei, mutta siis kaikkihan voi ihan Elastinen veti Savage-verset ja Unikki ja näin, mutta ja. Siinä on vaan se tietty ehkä erottuvuus niissä, niin, mikä just on, ehkä mikä se on just se, mikä on se ollut se mun just tyyli ja se, että mä yritän, esimerkiksi just miettii vaikka räppärin, jos miettii Kimmoa Elastista, niin sehän musta tekee Suomen parhaiten sen semmoisen niinku perus hyvin räppäämisen. Mm-hmm. Se on niin kuin jotenkin ihan suvereeni siinä silleen. Mm-hmm. Ja kun taas mun juttu on enemmän ollut sitten semmoinen niin kuin kikkaileminen enemmän ja tollainen. Et siinä on tietyllä tavalla niin kuin varmasti kans niin kuin jokaiselle jotain. Mutta se ei ollut siis, koska siis okei, jos sä nyt kuunnella vaikka jotain tyyliin just aina biisin fiittejä tai mitä vaan oikeastaan aikaisempi. Sä oot tehnyt sitä jo silloin, koska selvästi Jaba aloitti jo kauan sitten räppäämisen, mutta tavallaan mä meinaan sitä, että oliko nämä taktinen tai tietoinen juttu. Että mä aion tehdä nyt ihan vitun taktisia tällaisia niin kuin kultakello no, toisen niin kuin, tavallaan oman silleen, takia. Toikaan, niin kuin, en mä niin kuin, silleen ajatellut. Mä esimerkiksi tonkin värssykaan, mä olin silleen, kun mä tulin sinne studiolle, mä olin että joo, että jätkät, että tää on joko nyt aivan vitu hyvä tai sitten ihan vitun paska. Että mä en vielä ihan itse tiedä, että ruvetaan ottaa, katsotaan mitä se tulee. Okei. Okay. Silleen, että en mä oon niinku, totta kai mä yritän tehdä niin hyviä värssyjä, kun mä ikin pysty. Ja yritän haastaa itteni maailman puolin. Siitähän se on. Mutta ei niin mulla ole mitään niinku. No on mulla ollut semmoinen taktiikka, että mä yritän tehdä mahdollisimman hyvin värssyjä. Totta kai. Että jengi niinku pikkaisi niistä, mutta en mä tiedä, mä oikein tiedä. Mutta sä oot kelannut silleen, että okei, mä teen muutaman liekkeä S-fiitin ja ne auttaa mua soloa. Joo, ei, okay. En tolleen. Joo. En tolleen. Okay. Siinä kävi noin, mutta en mä silleen niinku ajatellut sitä. Okay. Eikä mä silleen mitenkään pantannut mun omaa kamaa, että mä teen nää, tiedät sä, eka niinku rakennan tämän haipin uusiksi ja sit tuun vaan. No se on niinku orgaanista vaan. Just niin, just niin. Siinä oli varmaan myös vähän sitä, että kun mä en silloin tehnyt niinku soul-kamaa, niin sit kun tuli noita fiittejä, niin mulla oli ihan sikan idiksi ja kaikki, niinku pystyi tavallaan oksentamaan ne kaikki hyvät ideat siihen niinku yhdelle trackille, että sen ei tarvinnut levittää niitä paljon. Totta. Että mulla on pitkä aika ollut se, oikeastaan niin kauan, kun tätä on tehnyt silleen, enemmän tai vähemmän vakavissa, niin mulla on ollut semmoinen style, että mä niinku koko ajan, jos mulla tulee joku idea, vaikka sä sanot jonkun hauskan sanan, tai mä luen ja siinä on joku hauska juttu, tai mä törmään johonkin hauskaa juttu, niin mä kirjoitan sen aina heti ylös. Ja sit kun mä rupean kirjoittamaan biisiä, niin mä käyn niitä mun niinku ideapankkeja läpi ja yritän saada, koska mulla se menee yleensä silleen, että kunhan mä saan sen värssyn vaan niinku jotenkin alkamaan ja se on pallon niinku pyörimään, niin sit se luominen on mulle paljon helpompaa. Mä vihaan sitä, että mun tyhjä paperi ja mulla ei ole mitään ideaa ja yrittää vaan niinku pusertaa jotain, niin silloin hyvin harvoin niin kuin sit syntyy mitään. Niin sitä varten mä koko ajan yritän niin kuin pitää semmoista niin kuin ideapankkiä, missä olisi mahdollisimman paljon kamaa, mistä voi sit ammentaa, kun niille tulee joku sopiva käyttö. Onko se sillä tyyli, vaikka tässä on biisi, aihe, teema, ideoita? Semmoisia, sit mulla on yksittäisiä, niin kuin voi olla jotain riimipareja, voi olla lauseita, ihan mitä vaan. Ihan mitä vaan. Voi olla jotain refebiisejä, mitä mä haluaisin tuotantoa, jotain idiksiä. Voi olla semmoista, että käytä kuoroja. Tai tämmöisiä, tietysti, ihan mitä vaan, mikä niinku liittyy siihen niinku luomiseen. Joo. Okay. Ja se on se, ehkä silleen, jos puhutaan niinku konkreettisista neuvoista niinku kaikessa luovassa työssä, niin mulle toi on niinku ylivoimaisesti paras tapa toimia. Että silleen pakottamalla sit voi hieroa ne värssyt. Pakottamalla voi sit niinku hinkata ne ihan viimeiset nyanssit. Mut siihen sen niinku luovan pyörän pyörähtämiseen, niin semmoinen niinku jatkuva ideoiden generointi ja jatkuva ideoiden kerääminen on niinku mun mielestä kaikkein paras tapa. Käy järkeen, no siis mä itse lopetin tyyliin parikymmäisen, mutta mä kirjoitin riimeä koko teini-ikäni ja tälleen. Mutta silloin se oli ehkä eri. Silloin oltiin lähinnä, että hei, mitä Tupac heitti? Niin. Vähintään samaa suomeksi. Niin, kyllä. Sillehän se usein niin kuin lähtee tavallaan imitoimalla kaikki, eikä siinä ole mitään väärää. Jep. Silleen se pikkuhiljaa niin kuin rupeaa, että ehkä sitten löytää sitä omaa ääntä. Että. Joo, hakee omaa muotoa ja niin edelleen. Mutta joo, varmaan toi on niinku se, että versa meitä studioon, maksettu studioaikaa ja meet sinne, olisiko mulla aiheesta? Just niin. Rip. Joo, se on ihan kauheat. Tai istut sille, että vitsi, mulla on huomioon se studio, että mitä mä menen sinne tekemään niin. Silleen, että sit koko yö hakkaat päät seinään. Niin. Ja silleen kyllä toskin niinku varsinkin silleen,
Mulla on varsinkin ehkä nyt silleen, tuntuu, että just, että kun on niin paljon päivisiä kaikki, mutta jossain, mulla nyt pikkasen vaan siinä kehittynyt, mulla on jossain vaiheessa tosi vahvasti silleen, että mä pystyn niinku oikeastaan kirjoittamaan melkein vaan öisin, koska sillä ei ole oikein muita virikkeitä. Et liian helposti sitten, kun se on vaikeeta, niin sitten sä rupeat tulee pieni tauko, niin sitten sä oot kännykeli B ja silleen, ja se helposti katkee se ajatus. Mä oon pikkasen saanut itteeni niinku psyykattua siitä yli, että mä pystyn kirjoittamaan muuallakin kuin niinku himassa ja pystyn kirjoittamaan muutenkin kuin öisin, mutta kyllä mä edelleen oon vähän semmoinen, että kyllä se mun niinku luova työ tapahtuu ja on niinku parhaimmillaan semmoista. Mä täytyy saada itseäni semmoiseen zoneen ja siinä zoneessa ei voi olla ketään muita ja siinä ei voi olla muita ärsykkeitä ja mun täytyy todella niinku pystyä keskittymään siihen. Kuten kuin on riimien kautta biisin kirjoittajan pitääkin, kuulostaa ihan lähinnä siltä. Mm. Toi muuta oli jännä. Kun puhuttiin tuosta Forza Italiaa näistä biiseistä, niin sulla laitoin sun ekan soolon niin kuin intro-biisio, missä oli niin kuin tää kasari, tää Tears for Fears-biisi. Eikö se ole suora niin kuin sample kautta? Joo, se on, se oli alunperin sample, mutta sitten me muistaakseni vähän jouduttiin muuttaa sitä silleen, että se ei ollut yllättävää, joo. Ja kun se jotenkin juttu jonnekin, se klieraus. Mutta sä oot aina fillannut selvästi avoimesti. Joo, ihan totta. Ja mulle ehkä tuntuu silleen, että mulle niin kuin sit toi, mikä nyt on ollut tosi muodista, toi tommonen niin kuin ysärijumputus, niin se on semmoinen, mistä mä en oikein ikin digannut. Mutta sitten just toi kasari, mä dikkaan ihan sikana siitä. Siinä on kans jotain semmoista, niin kuin, siinä ollaan niin kuin jonkun uuden äärellä ja siinä on niin kuin semmoista löytöretkeilyn tunnelmaa vähän niissä tuotannoissa. Siis niin New Wave, synapop, niin, ihan vitulit. Just niin. Se on jotenkin makeet soundillisesti ja se on niin kuin... Mä dikkaan siitä, että siellä on niin kuin tosi paljon semmosia niin kuin vähän könösti soitettuja melodioita ja sellaisia, mitkä on tosi paljon koukuttavampia kuin se, että jos se olisi ihan niin kuin, tiedätkö, täydellinen se groove. Mietin, kun Maria Magdalena saat sinne siis straight hieno sauce. Esimerkki. Jotenkin kuulostaa vitsiltä, mutta sehän on niin kuin pelkkää tulta. Joo, kyllä. Mutta sitten siellä taas jotenkin taas just toi niin ysärikama, niin sitten siinä ei tavallaan oikein mitään niin kuin silleen sielu. Siinä ei ole mitään niin kuin groovea, se on vaan ihan tykitetty suoraan sitten, tiedätkö. Ehkä ne britti, siellä oli semmoisia tiettyä aika sielukkaita dance juttuja. Ehkä mä niinku meinaan sit se isommin sanottuna vaan sitten ehkä semmoista niinku eurodancen yläkategoriaa. Että kyllä 90-luvulla tehtiin hyvää musaa, mut niinku. Joo, siis se iso musa ei niin, ole sitä ehkä niin, ihan kauneet. Niin eikä siinkään mitään, siis totta kai siitä saa kaikki niinku dikkaa ja tolleen, eikä mä niinku pidä sitä niinku yhtä huonona, mutta se ei vaan ole niinku mulle semmoinen, mistä mä löytäisin niinku kikseen. Joo. Ja ehkä siinä on sekin, jos mä itse meinaan joskus miettinyt, että hei okei, mä oon aika silleen rap kautta vanha soul R&B äijä, mutta sit just toi New Wave shit natsaa, mut siinähän vaikka Blondie ja nää kaikki, niin nehän räppäs tosi paljon. Mm. Et siinä on tosi paljon itse asiassa sellaista sekoitusta. Et vaikka se oli tommoista pop rock sekoilua, synapopilla, niin. Mut siellä oli mun mielestä tosi semmoinen selkeä linkki hiphoppiin, josta tarkemmin kuuntelin. No joo, kyllä. Ehkä toi on ihan totta. Ei Italossa, mutta siis... Niin kyllä, joo, just näin. Mä dikkasin siitä Italosta vielä niin kuin ihan sairaasti sen takia, että kun kuuntelee niitä tekstejä, niin eihän ne puhu enkkuun yhtä. Ei ne tarkoita mitään. Ne on niin kuin englanninkielisiä sanoja, mitä ne sanoo joku Sabrinakin. Eihän suuri osa niistä biiseistä, ei noin voi sanoa, mitä se sanoo. Mutta se on pelkkää kastiketta. Joo, se on siitä. Se on tosi kaa. Jotenkin ne aksuliitot oli musta siistejä, kun se on jotenkin pystynyt tekemään suomeksi semmoista samaa. Että ne sen sanat ei niinku... Siis mulla on mennyt tää ohi. No kannattaa tsekkaa. Mä en tiedä, löytyy ihan Spotifystakin ne taksulibiisejä. Sitten muutama vuosi teki niinku just sitä niinku Italo-fiilistä. Mä en tiedä, onko se nyt tehnyt uutta. Mutta siinä on kanssa silleen, että ne on suomeksi. Ja ne on samalla tavalla, että ne on niinku suomalaisia oikeita sanoja. Ja ne on vähän niinku silleen, että noin periaatteessa voi sanoa, mutta sitten ei kuitenkaan. Siinä on jotenkin vangittu se semmoinen sen englanninkielisen Italon tietynlainen niinku taika. Tosi hienosti. Joo, pitää ytsiä kyllä. Tietysti Elu Kehä Kettunen on aika kova Italo-heda ainakin, mutta. Voi olla, joo. Just fun fact. Kyllä. Mutta siis lähinnä se, että musta se on tyylikästä, että sulla on ollut pokkana aina tällaisia niin kuin tosi, ei millään tavalla vieläkään itse asiassa rapissa niin kuin cool juttuja sinänsä. Niin, joo, en mä tiedä. Musta tuntuu, että silleen just, että se, että se niin kuin cooliuden yrittäminen, niin se ei jotenkin ehkä ole sitten. Silleen, niin kuin, ehkä silloin junnuna vähän, mutta ei se silloinkaan leimallisesti. Et varsinkin, ja sitten myös, että mitä niin kuin vanhemmaksi ihminen tulee, niin sit, jos sä yrität niin kuin esittää silleen niin kuin coolia, niin se usein sit on kuitenkin loppupeleissä vähän niin kuin sit surullista, eikä coolia. Silleen, no siis täysin näin. Niin. Jos mäkin otan, hey, yo bro, niin. I'm just a trapping just now. Just tolleen puhuttu. Kyllä. Elastinen oli vain elämässä. Mä mietin, että meinaan tuossa, kun mä tsekkasin sen. Ootko kattonut sen oman jakson? Mä kuuntelin ne biisit. Mä katsoin niistä pari niistä siskiin mun jakson. Mä jakson ihan rupesi väsyttää. Mä kuuntelin ne loput sitten paluumatkalla. Se vaan meinaa olisin ja no olisi tässä kuvauksessakin itse asiassa. Mutta anyway.
puhuttiin tästä aiheesta siinä jaksossa just, ja tota, esim. Nämä isommat teidän bangerit, Pojat on poikia ja Rotkos nyt puhumattakaan, ja ylipäätään aika kaikki semmoinen 2000-luvun alun rähinä, missä jätkä oli niin kuitenkin Elastisen kanssa tosi vahvasti semmoinen äänekäs ja räikeä ehkä, niin kuin tiedät sä edustaja. Te olitte vitusti silleen horot, ämmät, bla bla bla, jv, tälleen, visokyynästä läppää. Elastinen itse heitti näin, että se oli tosi kieroutunut naiskuva näin aikoina itsellään. Ja tota, se ei ollut sillä yhtään tullut ehkä itsestään. Et se oli vaan semmoista, että sä räppifantasiaa, missä vääristyneesti sitten. Joo, tonkohan mä näin. Ja se oli musta niinku sille, mä ehkä itse, mä oon samaa mieltä, mutta ehkä tuossa oli enemmän niinku se, mä koin sen sille, että se oli enemmän ehkä just sitä niinku jenkeistä apinoitua niinku räpin naiskuvaa. Just mitä säkin sanoit, kun sä kirjoitit ekoi biiseen, niin se katsoi, mitä Tupac sanoi teet. Niin mä luulen, että se oli nimenomaan sitä niinku jenkkiräp-kuvastoa, mitä sitten vähän ehkä suomennettiin sun muut. Joo, ja se olihan varsinkin just joku toi Trillo-biisi, niin sehän suoraan MOP-biitti niin, ja näin, mutta vaan meinaan sitä, että tunnistat sä yhtään itse sitä tuollaista. Joo, ja siis kyllähän se on näin, että varsinkin se, niin kuin se 20 vuotta vanha, 15 vuotta vanha niin kuin rap-kuvasto oli aika niin kuin ehkä silleen naisia kohtaan tietyllä tavalla niin kuin arveluttava. Ja näin. Totta kai se pitää myös muistaa, että silloin myös niin kuin nuorille miehille oli se muutkin kuin ei se ollut vaan räpis. Kyllähän se oli niin kuin, tiedätkö, niin kuin silleen sitä niin kuin naisten jahtaamista ja sitä, niin kuin, sitä hommaa. Sitten se vaan sit se ehkä se niin kuin manifestaatio siinä noiden biisien muodossa, niin siinä oli hyvin paljon sitä niin kuin jenkki-juttua. Ja silleen siis, niin kuin, niin. Sitten semmoisen nuoren niin kuin testosteronia uhkuvan miehen niin kuin, sitä hommaa. Siis sehän on, ja siis räppihän on ollut niin kuin hyvin miehinen kulttuuri ja osittain edelleenkin. Sitten puhutaan hirveästi nykyään niistä huonoista puolista, mutta siinä on myös niin kuin hyvää ja niihin viitattiin just aikaisemminkin näissä, että siinä on semmoista kilpailuhenkistä, sitä sarvien kalistelua sun muut, mikä ei ole pelkästään huono. Siinä on niin kuin huonoinkin puolia, mutta et silleen musta tuntuu, että Sonny lifestyle. Mä olisin tosi tosi varovainen siitä, että niin kuin arvostelee vanhoja, sanotaan vaikka vanhaa huumoria ja semmoista, että niinku mikä se on ollut, ei se enää niinku ehkä sille ole hauskaa, mutta se on saattanut silloin olla. Ja sitten se niinku siinä pitää aina muistaa se, että ajat muuttuu, ihmiset muuttuu. Se oli silloin sellaista, nyt varmasti asiat on niinku paremmin ja niinku näin. Mutta et. Joo, ja siis oikeasti pakko nyt selventää. Mun pointti ei ollut tässä joku historiallinen moralisointi itsessään, koska siis teinä mä itse elin sitä rap-lifea niin päässä, niin mä olin silleen, what's up, hoes, what's up? Joo. Ei se ollut millään tavalla cool, niin kuin nyt kun miettii. Niin, niin. Tämä liittyy meillä lähinnä siihen, että te olitte ehkä niin kuin räikeimpiä sen tekijöitä silloin Suomessa, niin, mutta ei ole niin kuin, että te olitte läheskään ainoita, koska monen itse asiassa silloin räpäneen tyypin kanssa on tullut ohi meidän puhuttuun, niin, ja niin kuin räppiä kuunnelleen tyypin kanssa. Että tavallaan se on vaan jännä, kun katsoo silloin, miten eri meininki se oli, hyvässä ja pahassa. Niin. Ja tota, mutta tänä päivänä samat sällit. Mun pointti on se, että sä oot naimisissa, Elastinen on naimisissa, kyllä. Mulla on tyttöystävä, jota mä kunnioitan. Just niin. You know, kaikki me aikuistutaan, mutta se vaan, että se on aika villi meininki, kun nyt muistelee, että silloin niin, kaikki oli ihan liian savakei. Mutta mä luulen, että siinä on se asia, että miten me ollaan niinku itse ehkä niinku toimittu, mikä ei välttämättä poikkea sit yhtään, miten on toimittu vaikka rockissa tai miten on toimittu ihan mistä tahansa niinku muun musiikin ympärillä, missä on artisteja ja missä naiset pyörii ehkä niiden artistien ympärillä. Se vaan, että just, että ne biisin tekstit oli roisia. Ja sitä mä yritän niinku ehkä terävöittää, että se syy sille, miksi ne todennäköisesti on ollut roisia, on nimenomaan sit se tietynlainen sen jenkkikulttuurin. Joo, ja siis dude, mulla ei ole pienintäkään ajetta räppiä taas lähteä yrittämään mustamaalaa tietenkään, niin, tiedätkö, koska siis gruppikulttuurihan on Beatles ja kaikki rockerit, niin, ei liity mitenkään tähän, mutta se vaan, että se on vaan ehkä just se räikeä ilmentymä. Niin, nimenomaan, ja just se nimenomaan se syy on sit se, että se kulttuuri oli se kulttuuri, mitä me niinku idolisoitiin ja mihin me kasvattiin, niin se oli semmoinen. Jep. Katsoin tänä päivänä niinku suosituin rap, niin se on, no on siellä sama totta kai vieläkin, niinku ehkä vähän laimennetusti, mutta lähinnä mun pointti on se, että sä et varmaan tänä päivänä, en mä ainakaan ole kuullut sun biisiä, sen ehkä niin sellaista. Ei tietenkään, kyllähän mäkin olen. Eläimellistä läppää. Ei siis, maailma on muuttunut, musa on muuttunut, mä oon muuttunut silleen, totta kai siinä niin kuin vähän osaa ehkä nyt. Ja sit pitää myös muistaa se jälleen kerran se, että se oli vielä niin kuin just silloin reilu 10 vuotta sitten, niin se oli silloinkin edelleen niin kuin
vielä vähän niin kuin alakulttuuri, jep, mitä se ei ole nykyään enää. Ja alakulttuurissa usein niin kuin värit on paljon räikeämpiä kuin mitä sitten, kun siitä tulee semmoista niin kuin popkulttuuria. Juurikin näin. Sekin varmasti vaikuttaa. Joo, joo. Mutta se on vaan jännä, kun on tässä ollaan jutulla. Niin juurikin, niin kuin, kyllä mä muistan Suomen räppis niihin aikoihin, savakeemat äijät oli aika lailla siinä elastinen, tiedätkö? Niin, varmaan. Ja vittu, sitähän mä fiilistän, niin, ei se ole niin, se pointti. Niin, se oli hauska. Voiko noin sanoa ja kyllä, silleen, sitä, niin. Niin kuin sitähän se. Jep, jep. Mutta sitten siinä vaan just oppii ja saa uusia näkökulmia. Niin, kyllä. Mä lähinnä sitä mä ehkä ennen kaikkea hain, että kun jääpä ekois biiseissä niin Thrillo-aikana miettii, että haluaisin rakastaa joku päivä. Niin. Tiedätkö, sitten se narratiivi kasvaa ja sitten sä oot jossain biisissä ihastut jo vähän ja niin kuin vuosien mittaan. Kyllä. Ja nyt saatti, että sä on sitten naimisissa, niin siihen mä ehkä haluaisin myös peilata just varmaan, että tämä elämä, niin kuin oikea elämä tässä räppikupla ulkopuolelle. Niin kyllä, kyllä. Tuossa on ehkä vielä sekin, kun jos miettii, niin kuin sanoit noista biisien niin kuin teemoista, niin mä oon kuitenkin niin, niin vahvasti sen niin kuin räppikulttuurin kasvatti, että mä joudun niin kuin tosi paljon tekemään töitä, että mä pystyn niin kuin kirjoittamaan tommosista, niin kuin tämmöisistä tommosista aiheista, semmoisista niin kuin perinteisistä laulun aiheista. Joo. On tosi paljon helpompi kirjoittaa semmoista punchline-räppiä, niin kuin sitä perusräppiräppiä, kuin mitä on kirjoittaa tommosia niin kuin biisejä noista. Ja se on semmoinen asia, mitkä mä just puhuin, että missä mä haluan niin kuin haastaa itteeni ja sitten just tämän tyyppiset biisit, mitä nytkin tuolla levyllä se Planeetat esimerkiksi on, se on kans tämmöinen niin kuin rakkausbiisi vähän, niin semmoisten, ne on niin kuin siinä saatte kuulla sitä mun niinku prosessia, miten se, missä vaiheessa tällä hetkellä mennään. Ja sitten kun mulla on vielä niin tärkeää, että mä saan tehdä tavallaan kaiken niinku omille ehdoillani ja semmoisen, mitä mä haluan, niin mä en pysty myöskään niinku tempoilemaan silleen, että mä yhtäkkiä tekisin jotain niinku aivan. Niinku, siis tarkoitan ton, että musta tuntuu, että mä en niinku pystyisi kirjoittamaan vaikka elastisen supervoimia niinku vielä nyt. Semmosta. Ei se olisi niinku se kaari ei niin, ja mä en niinku tarkoita, että eikö muut ihmiset voisi haluta kuunnella, mutta mä en vaan niinku osais vielä. Et mä en ole vielä niin pitkällä siinä niinku rakkaudesta kirjoittamisen prosessissa ehkä, mitä Kimmo esimerkiksi just. No mutta sä itsekin just niinku eri foorumeissa julkisesti kertonut, että se on tosi haastavaa ja mielenkiintoinen matka silläkin ollut. Että, kyllä, joo. Se on meillä kaikilla räppäreillä se jotenkin, kun se on se niinku se, mistä me ollaan niinku tultu, varsinkin tällä niinku meidän ikäpolven porukalla, niin se kasvaminen semmoiseksi niinku laulunkirjoittajiseksi on itse asiassa aika, niinku, kirjoittajaksi on aika niinku kivuliaskin prosessi. Ei se ole niinku ihan hirveän helppo. Et jos sä mietit, että mä oon kuullut jotain Mobb Deepia tuolla silleen, niinku ihan hies ja tolleen, niin siitä on yhtäkkiä myös kirjoittamaan sit tommosia niinku supervoimia. Lempikoirani tai jotain, mistä vaan. Joo, mutta toisaalta siis joku ilman naisia oli vitun itse asiassa suoraan sydämestä versio. Kyllä, kyllä, ja siinä on niinku yritetty silleen. Oli ihan rehti. Se on ihan hauskaa. Mutta siis se on jännä kaiken kaikkiaan, koska siis sit taas tänä päivänä sä teet niinku ehkä eri tavalla. Siis, koska mä oon jotenkin miettinyt välillä, että onko tässä koko spekti juttu, onko se niinku, sä teit yhden biisin Teflon Brothersin ja Newgardin kanssa. Kaksi. Tuli se Manteli tuli semman pari vuotta sitten, sit viime vuonna tuli se Kukaan taas pukille. Totta. Mutta sä meinaan viittasit äsken, että sä et ehkä koe itse samanlaisena, sä kuitenkin teet niiden kanssa biisin. Okei, okay. Mutta siis se on ehkä nähnyt sikseen, mutta mä mietin tässä sitä lähinnä, että onko se tietoinen, sulla on biisi niin kuin Juppi, mikä on mun mielestä kova biisi. Thanks. Se vaan paskut suoraan vihaajan naamalle, kunnon provoa, tiedätkö? Mersu tai Demari, mutta ei ainakaan vittu Persu tai Demari. Kaunista, mutta niin kuin mä vaan meinaan sitä, että siinä on, sulla on diktaattoriläpät ja koko tämä juttu, on provosoivaa ja tiedätkö, ajatuksia herättävä, mutta sitten samaan aikaan on niin kuin näitä biisejä, Teflonia näiden kikkaa. Mutta kun sä puhuit, että sulla ei ikinä voinut kelaa artisti minä erikseen, niin. Mutta onko meinaan, onko 100%, onko spekti oikeasti vaan nyt siinä Samulla? No siis kyllä mä sanoisin silleen, että jos nyt mietitään vaikka biisejä, mitä mä teen, niin, semmosia biisejä mä teen, mistä mä niinku dikkaan tai mitkä on musta hauskoa. En mä niinku silleen oikein osaa muut. En mä niinku mä luulen, että se, että jos sä yrität tehdä jotain niinku liian taktisia biisejä, niin sit se enemmän tai myöhemmin se jotenkin romahtaa se sun korttitalo. Et kyllä mä uskon itse sille, että semmosen niinku menestyvän pitkän niinku artistiuran perimmäinen vaatimus on nimenomaan se, että sä teet niinku itsenäsi sitä musaa ja sä teet sitä niinku aidoista lähtökohdista. Et se vaan, että mulla on aika monipuolinen musa. Voi olla, että musta on hauska tehdä joku hassuttelu Teflonin ja Newgardin kanssa. Sitten voi olla, että mun mielestä on hauska tehdä joku uskontobiisi. Tai sitten voi olla, että mun mielestä on hauska tehdä Italo. Joo, mä ymmärrän tuomaan. Mä menen sitä, että kun sulla on just näitä juppimaisia tai jotain muita tällaisia tosi niinku
kun on silleen, ottakaa joku tunteisiin. Niin. Provosoivia juttuja, mutta onko ne kärjistettyjä näkemyksiä susta vai onko se silleen? Totta kai ne on johonkin ilman muuta. Totta kai siis silleen just, että et niinku, se, että jos mä sanon jotain niinku kärjistävää tai provosoivaa, niin, niin se voi silti tulla. Musta totta kai se on kyllä sellainen, että sellainen pieni niinku arvomaailma sieltä aina heijastuu. Kyllä, niin taustalla, mikä on sitä kertoja, eli tässä tapauksessa niin kuin mua. Mutta et just, että et totta kai siinä niin kuin artistinen vapaus on myös niin kuin provosoida tai vähän niin kuin liiotella tai leikitellä. Niin vetää vähän läskiksi, niin, jos huvittaa. Just niin. Mutta sä et koe mitenkään olevassa samaa kategoriaa, koska siis kun puhuttiin, niin no teflon on aika mun mielestä mennyt tosi kauas mistään räpistä tai välttämättä edes ehkä oikeasta lähtökohdista tehdystä musiikista, mutta oot sä millään tavalla näet samanlaisuutta niissä, jos puhutaan näistä sun niinku niistä dokausbiiseistä nyt taas. No joo, siis kyllä joo, ja siis musta teflon niinku silleen, se on tietysti se on niinku omanlaisensa projekti ehkä kans. Joo. Kyllä mä niinku löydän niiden biiseistä monesti se, siis mä niinku esimerkiksi itse kuuntelen Teflon Brothers. Mm-hmm. Et se kertoo ehkä aika paljon siitä, mä niinku dikkaan siitä niiden musasta, oli ne lähtökohdat, mistä se on tehty, niin ihan mitkä tahansa. Että mä tykkään pyhimyksestä tosi paljon, mä tykkään niinku myös teflonista tosi paljon. No. Se, että niinku, mä oon tosi paljon vierasta just sitä lokerointia, että onks mä nyt samanlainen kuin niinku joku muu tai en. Niin. No mä tiedän, että jokut voi, mä en itse siis tämän mun pointti, että sä oot samanlainen nyt itsessään. Niin. Ei niin, että se on hyvä tai paha juttu, mutta se, että jokut kuitenkin lokeroisit suoraan siihen New Gordon näihin kategoriaan. Kyllä, just ehkä, musta tuntuu, että mä jotenkin, jos jompikumpi pitäisi valita, niin mä jotenkin ehkä enemmän niin sit nois löytäisin kuitenkin niin sit Teflonin kanssa niin se silleen, yhteistä niin ehkä silleen, maata kuin niin New Gordon. Et sillähän on tosi paljon just kaikkea niin sit sitä nussimisläppää sun muut, mitä mä en ole niin vuosia enää silleen kirjoittanut. Mut, mitä vaan sä näet niitä yhtäläisyyksiä? No, se tulee semmoista, että mä jollain tavalla ehkä näen niinku sitä, että mun mielestä on kivaa, jos musiikki on hauskaa. Mm. Et totta kai niinku dramaattinen musiikki on ihan fine, mutta se ei ole ehkä niin niinku mua. Et samalla tavalla ehkä teflonilla on semmoisia biisejä, mitkä musta on hauskoja. Niin saattaa olla, siis New Yorkikin on ihan hauskoja niinku sanaleikkejä sun muut. Mutta jos mä mietin sitä kautta sitä, että kyllä mä niinku silleen tsekkaan varmasti jotain New Yorkikin biisejä, kun niitä tulee. Mutta niinku teflonet mä niinku silleen jopa itse asiassa kuuntelen. Okay. Silleen, että jos nyt vaan näitä omia preferenssejä, että sen takia ehkä. Ehkä just sit se. Musta tuntuu, että ne New Yorkin läpät on niinku suorempia kuin taas tefloneissa, samaten kuin välillä itsekin, niin myös pyritään niinku käyttämään jonkinlaisia niinku kiertoilmaisuja. Niin ja enemmän konseptibiisejä. Niin. Joo. Okay. Fair enough, mielenkiintoista tietää. Koska siis ehkä joku voisi miettiä, että tuollaiset biisit on niinku tahallista trollia, mut. No jotkut biisit tietysti, mitä mäkin on, niinku just vaikka semmoista on Juppi, niin se on, mutta niin, kyllähän siellä on se mun niinku, sille, tietynlainen niinku arvomaailma siellä taustalla, että kyllä se sitäkin on. Mutta ehkä mä mietin sitä, että koska sille just, jos vertaa siihen, jos niinku, kauheasti haluaisi aikaa käyttää tähän vertailuun, kun mä just, että mä en dikkaa siitä, mutta esimerkiksi just New Gordon, niin sillähän on niinku selkeämmin semmoinen niinku rooli, mitä se tekee. Osittain tefloneilla on kans vähän sama, että nehän on niinku, nehän itsekin sanoo, että se on niinku projekti. Nimenomaan. Kun taas mulla nämä on niinku semmosia biisejä, mitä mä syystä tai toisesta haluan tehdä nämä mun biisit. Joo. Silleen, että nämä ei ole mikään niinku varsinainen projekti tai nämä ei ole mikään niinku rooli. Gotcha. Sitä mä ehkä tarkoitan. Mä sanoin jotenkin vitun vaikeasti. No niin mäkin. Mutta toi on se, mitä mä ehkä tarkoitan. Joo, että se ei ole se rooli hahmo. Niin, ei. Totta kai sitten, jos katsotaan mun videoita, niin siinä mä esitän jotain esimerkiksi nämä. Tai joku diktaattori. Niin, tai toi juna, missä mä esitän niinku Sherlock Holmes-tyyppistä hahmoa, niin ne on niinku eri asia. Mutta niinku musassa tai artistina, niin mä en niinku itse kyllä oikein näe, miten mun tyyppisellä ihmisellä voisi ikin niinku toimia, että jos sä koko uras niinku esittäisit. Niin. Niin kuin ei sulla ole maskeja eikä sulla ole mitään hirveä. Niin. Ja silleen mä en niin kuin mene, esimerkiksi kun mä menen johonkin haastatteluun, niin mä menen sinne missään niin kuin roolissa. Tai kun mä menen keikalla, niin mä menen sinne missään roolissa. Mä menen sinne niin kuin itsenäni. Tai kun mä menen studioon, niin mä en mene missään roolissa, niin mä menen sinne itsenäni. Joo, ja mä haluan ennen kaikkea alleviivata ehkä sitä, missä mä samaistun vitusti sun, tai mikä resonoi sun musiikissa muhun. Niin kuin personally on se, että se on se no, oman menestyksen onnen tavoittelun kannustaminen ja sitten semmoinen tietty avoin hedonismi kautta. Niin. Elä sun elämää, boy, kyllä. Tai girl. Tiedätkö, että niinku
Mä haluan, jos vielä palataan niin kuin siihen sit, silleen, niin kuin semmoisen jenkkiläisen yhteiskunnan niin kuin hyviin puoliin, niin siellä se semmoinen, niin kuin, kun Suomessa on niin vaikea sitä menestystä niin kuin ihailla, niin siellä se on silleen ruokkivalla tavalla se, se menestys osa sitä yhteiskuntaa, kun Suomessa se on semmoinen niin kuin tuhoava voima, semmoinen kateuden niin kuin paha imperiumi se, että jos joku pärjää, niin, niin sitä pitää niin kuin moittia. Et ehkä silleen kyllä mä uskon, että kaikissa niin kuin artisteissa ja varsinkin siis tietysti niin kuin meissä, ketkä itse kirjoittaa biisinsä, niin silleen kyllähän se semmoinen artistin niin kuin maailmankuva väkisinkin sieltä tulee vähintään rivien välistä. Silleen. Kyllä, kyllä. Että et just, että et siinäkin se on ehkä vähän, jos palataan vielä tohon vertailuun, niin ehkä en mä tiedä, silleen, että tuleeko vaikka niin kuin Nygårdista sitten. Ehkä ei, ehkä se on vaan sitten just semmoinen, niin kuin, en mä tiedä niin kuin oikein, mitä mieltä se on vaikka niin politiikasta, jos mä kuuntelen sen biisin. Ei sillä ole Li Andersson dissejä tai Jussi Halla-aho dissejä. Niin. Tai... Ehkä sitä ei sitten kiinnosta politiikka tai muuta, en tiedä. Tai sitten valitsen. Niin, just niin. Kyllä se on näin. Ja ehkä just toi, että vaikka toi Ennen kuin mä delaan oli mun mielestä tosi jälleen tämmönen fresh kasari, niin tiedätkö se, soundi, mutta siis se sanoma sai mut vaan miettiä, että onks ihan vaan ehkä legit alkanut vähän miettiä, että vittu, kuumottaa toi kuolemakeissi. Ihan ehdottomasti siis silleen, kyllä mä olin jotenkin niinku siinä iässä, että jos miettii sitä, että mun niinku isovanhemmat rupeaa olemaan joko, niinku, mä oon jotenkin nyt havahtunut siihen just sitä kautta, että isovanhemmat rupeaa olemaan joko niinku kuollut tai sitten aika, aika tosi vanhoja. Ja sitten sitä kautta mä oon huomannut myös sen, että omat vanhemmat alkaa olla aika vanhoja. Ja sitten mä oon havainnut sen, että okei, että sitten sen isovanhemmat kuolee, niin hetkinen, että seuraavat on niinku sit omat vanhemmat. Ja kun on tottunut silleen, mäkin oon niinku tietyllä tavalla jopa idolisoinut mun, mun niinku faijaa, niin se tuntuu niinku siltä, että rupeaa huomaamaan siinä sellaisia merkkejä, että se rupeaa olemaan aika vanha. Niin kyllähän se väistämätön jatkumo siitä on se, että et shit, mä oon sit se niinku seuraava. Yep. Ja sitäkin silleen, kun ei se tunnu, niinku, sitä elämä on kuitenkin oikeasti aika lyhyt. Niin se, että just sitä varten, niin sen niinku, tavallaan niiden asioiden tekeminen, mitä oikeasti haluaa ja mitkä on niitä intohimoja. Niin kuin mekin tuossa puhuttiin ennen lähetystä siitä just mun metsästysharrastuksesta, kalastuksesta, tommoista, mitkä on mulle niitä aitoa intohimoja, niin mitä niinku kirkkaampana se on mielessä se, että tämän niinku elämän rajallisuus on mielessä, niin sitä helpompi on sitä omaa aikaansa ja resursseja panostaa niihin asioihin, mitkä oikeasti tekee onnelliseksi. Niin kyllä tämmöisen tietyn, niin kuin, tämä on aika kivuliaskin. Tässä on se niin kuin hauska puoli tässä ammatissa, että aika paljon ehtii miettiä asioita. Ja aika paljon niin kuin nytkin niin saa puhua ihmisten kanssa niin kuin musta, eli itsestä, joka on vähän niin kuin kävisi oikeasti siellä terapiassa. Niin se, että se jäsentyy se oma elämä ihan eri tavalla, kun on niin kuin aikaa ja mahdollisuuksia miettiä sitä, keskustella siitä ihmisten kanssa. Ja sitten että joutuu myös havainnoimaan maailmaa pikkasen eri tavalla, kun siitä kirjoittaa biisejä. Niin se, että semmoinen niin kuin tietyllä tavalla ton biisin just se on ihan oikein niin kuin bongattu toi, että että siihen niin kuin tietyllä tavalla kumuloituu semmoinen mun havahtuminen siihen, että meidän aikataulu on rajallinen ja se kannattaa käyttää niihin asioihin, mitä rakastaa. Jonka takia maksimoissa, kun sä oot täällä. Mm. Ja jo toi jänne ylipäätään, koska siis mä oon friendien kanssa, no mitä meillä on, 9 vuotta ikäeroa tai jotain jäbän kanssa, mutta mä oon just friendien kanssa monesti puhunut tosta viime vuosina, just kun vanhemmat rupeaa olemaan jotain 60-70. Siinä on se juttu, ehkä ollaan miettinyt, että minkä takia meidän vanhempien ikäiset on niin sinut kuolemankaan, on koska ne on nähnyt omien vanhempien lähtöä. Niin, just niin. Mä en ole yhtään sinut minkään viitun kuolemankaan. Joo, siis ihan sama. Ja silleen just niin kuin mä sanoin, että mäkin just niin kun mä oon kulkenut niin kuin faijan kanssa tuolla metsästä ja muuten niin koko elämän, ihan pikkupojasta, niin nyt sillä oli kans yksi, hän onneksi niin toipui siitä, mutta oli yksi aika vaikea leikkaus. Sitten joutui miettimään, että kaikki tämmöiset niin rutiinit, mitä on niin kasvanut siihen, että sä teet niitä sun vanhempien kanssa, niin jonain päivänä niin silleen loppuu sitä. Sen niin kuin... No vittumaisia realiteetteja. Niin, ne on vittumaisia, mutta silleen yleensä elämässä pärjää parhaiten, kun niin kuin hyväksyä kohtaa asiat, eikä yritä silleen sulkea niitä pois. Jep. No jos mennään oikeasti diiviksi, niin varmaan moni vetää kovia aineita ja päihteitä sen takia, niin, että koittaa paikoja tai tällaisia. Jotain, mutta niin, fuck that niin, shit, se ei ole mitä Sonni tekee näin. Nimenomaan. Niin, ohjelman brändin. Niin, mutta oikeasti, näin se on. Voit vaikeita asioita. Silleen mä ainakin itse, aina jos on jotain vastoinkäymisiä, niin se on niin kuin kaikkein helpoin tie on se, että hyväksyy, se on itselleen rehellinen ja niin kuin, ottaa sen vastaan. Katso mitä voi tehdä. Just niin. Joo. Se, että jos se nimenomaan toi, että keskittyy niihin asioihin, mihin voi vaikuttaa. Esimerkiksi toi niin kuin vaikka kuolema, niin totta kai voit vaikuttaa, mutta että se silleen niin kuin amen, että ei se niinku jeesaa, että sä silleen niinku niin mietit sitä koko ajan. Et, niin. Et. Se on vähän sama, kun markkinoit aina tulee reagoimaan, sä et niitä tule liikuttaa, niin, ellet saa joku hemamössäri. Niin, just. Mutta sä oot aika niinku huolella ehkä niinku tähänkin peilaten elostelet siinä mielessä, ja sitten miettii, tämä ei mikään dissi-sana, vaan silleen, että sä matkustaa ihan hemokohteissa koko ajan ja nautti elämästä, ja ei ole mitenkään huonossa, sanotaanko,
elämän laadussa kiinni. Joo, no näin voi sanoa. Näin voi sanoa. Kyllä siis niin kuin todettu, niin mä koitan niin kuin maksimoida sen mun onnellisuuden ja siihen liittyy tällaiset asiat. Kuten niin kuin mäkin just, vaikka mä ymmärrän kyllä, just, että jos mietitään vaikka se ilmastonmuutosta ja muuta, niin matkustaminen ei ole enää itsestään niin kuin silleen selvää, mutta toistaiseksi mä oon nähnyt itse sen, että mulle se maailman ymmärtäminen on mulle yksi niin kuin massiivinen intohimo. Ja mulle se mä koen, että sen maailman niin kuin ymmärtäminen on sit kuitenkin vielä arvokkaampaa kuin ehkä sit se hiilidioksidi, mitä siitä lentämisestä tulee. Ja mä ymmärrän parhaiten maailmaa silleen, että mä esimerkiksi vaikka jotain maata, että mä käyn silleen, että se on ihan toinen juttu. Niin kuin se, että sä niin kuin luet jostain tai muuta. Ja siis jokaisen niin kuin nämä tämmöiset, niin kuin ei tähän ole mitään oikeat ja väärää niin kuin silleen ratkaisua. Tai niin kuin, totta kai se on helppo sanoa, että ei saa lentää ollenkaan tai saa lentää jonkun verran, mutta on aina jonkun niin kuin mielipide. Ja sit, että... Niin ja toi on oikeasti, siis mäkin haluaisin niin kuin just istuttaa viitosti puita samaan aikaan. Mä menen ensi kuussa yksin lomalle lentäen ja paljon työlentoja. Just niin. It don't stop. Että niin kuin... Se on vaikea. Se on nimenomaan just näin ja se on ehkä kanssa, jos puhutaan tuosta aikuistumisesta, niin se on ehkä yksi, just, että miettii, että just miksi oli ehkä niinku nuorena aika. Mä olin ehkä muutenkin niinku mielipiteessä niin paljon jyrkempi nuorena kuin mitä sitten huomaa nyt, kun tulee vähän kilsoja, niin sitten oppii ehkä niinku näkee vähän avarammin ja niinku asettumaan muiden ihmisten niinku tilanteeseen ja miettimään, että jos joku sanoo jotain tai käyttäytyy jotenkin, niin miksi se tekee niin. Eikä vaan silleen, että minä olen oikeassa ja perusteltuvat tässä. Vaikka mä edelleen niinku silleen mun elämä pohjautuu nimenomaan myös hyvin pitkälti tohon, että niinku argumentoinnin arvo on mieletön. Se, että jos sä pystyt argumentoimaan sun mielipiteen, niin se on ihan merkittävästi arvokkaampi kuin se, että sä vaan sanot sen. Jep. Ja sitten vielä se, että jos pystyy muuttamaan sitä omaa näkemystänsä niiden toisen ihmisen argumenttien perusteella, niin silloin on niinku saavuttanut semmoisen tietynlaisen niinku zen tason, että pääsee oikeasti irti. Niistä niin kuin ennakkoluuloista ja käsityksistä. Joo, just näin. Ja siis okei, välillä esimerkiksi tässä taakassa, niin mä läpäl heitä jotain juttuja, ne ei ole niin arvokkaita, mulla on ne mielipiteet. Mutta joita asioita mielellään jopa haluukin tietoisesti avata ja puhun niistä. Se, mitä mä en heitä sulle läpälä, on meidän virallisen sponssin Casion, a.k.a. motherfucking G-Shock. Yeah. Tiedätkö, sulla on kello, joka on varmaan 50 kertaa kalliimpi kuin tää, mutta ole hyvä silti. Kiitos. Mulla on itse asiassa G-Shockia itäkin. Mä oon käyttänyt nyt just esimerkiksi kalastuksessa silleen, että nää on hyvää kamaa, koska näitä voi vähän kolhiikkiä, eikä mene ihan päreiksi. G kestää shokki. Kyllä, just näin. Mutta siis, mikä toi on? Mä en ole mikään kellofiilistä. Tää on Rolex Submariner. Ihan legitti. Kyllä. Mihin about ihan mielenkiintoista hintoi esimerkiksi toi liikko? Mun mielestä tää on joku 8 000. Se on ihan fyysinen. No. Mut kellot on makeet. Hä? Ei toi G-Shocki paljon jässit. Ei, sama. Nimenomaan. Alkaa, menkää grindaa vittu, ottakaa G-Shocki käteen. Okei, no siis sun levy tulee tosiaan tänä päivänä, kun tää jakso tulee ulos. Joo. Suosittelen itsekin kaikki tsekkaamaan. Kyllä. Muutama sinkku siellä on kyllä, mutta it is what it is. Miksei? Joo, paljonhan on paukuteltu sille, että on enemmän tietyllä tommolla tavalla tollanen niinku koontiplatta, mutta sieltä tulee muutama uusi biisi, se on hauskaa, että saa vielä tota tehdä albumeita. Ja sitten tietyllä tavalla me ollaan nyt just puhuttu tuolla Kaikolle rähinnä sitä, että mun tulkinta on se, että albumit on tietyllä tavalla tekemässä ehkä vähän comebackia, että niillä pystyy kuitenkin sitten tekemään, kertoa semmoisia artistitarinoita tällaisia paljon paremmin kuin tuolla niinku sinkuttelulla silleen. Samaa mieltä. Ja toi EP-kulttuuri, mun mielestä se... Ensinnäkin loistavaa just sen takia, mä oon samaa mieltä, että sä teet LP:n nyt, julkaiset LP:n. Elastinen viimeksi sanoi, että se ehkä miettii EP, että mä oon silleen, no dog, sun pitää tehdä LP, sä oot nyt ne äijät, tietsä. Mutta ylipäätään mä toivon, että se tekee kaikilla niinku paluun se joo, kyllä mun, ainakin niinku mun, tämä tietysti voi muuttua, niinku usein muuttuu se mieleen, mun tämän hetken niinku ajatus, että jos varsinkin vielä levyyhtiön herrat on samaa mieltä, niin olisi nimenomaan, että seuraavan levyn tekisi sitten enemmän taas niinku albumina. Se mahdollistaa myös sit silleen sitä, että sä pystyt tekemään erilaisia biisejä vielä vapaammin, mitä niinku täällä vaikka ei mua nyt, itse mä en koe, että mä olisin niinku hirveästi tehnyt mitään niinku yhdenlaista sinkkua tässä paljon, vaan on tässäkin pyrkinyt tekemään monenlaista musaa, mutta siinä on, niinku, se on tietynlainen eri niinku, vapaampi mindset, jos sä teet niinku album biisiä. Plus sit se, että silloin pystyy tarjoamaan niinku uusia biisejä faneille ja kuuntelijoille niin kuin enemmän kerralla. Et onhan siinkin niin kuin pointti silleen, että se on munkin mielestä kiva, jos tulee joku niin kuin album, missä mä en ole kuullut mitään, jos mä dikkaankin niistä kaikista, niin siinä näin saa niin kuin isomman satsin silleen tuoretta ja uutta kamaa. Joo, ja just niin kuin kumpikin ollaan esimerkiksi siitä ajasta, kun oikeasti ostiin CD-t ja kuunneltiin ne ja alusta loppuun. Niin, ja luit, että sleevestä sanat ja olet messissä silleen. Se on se just. Tsiikasit kuvat ja muuta. Kyllä siinä
toivotaan, että se tekee niinku comebackia, koska siinä konseptissa on niinku omat hyvät puolensa kyllä. No mä ehkä meinaan sitä, että sen takia mä toin Elastisen taas tähän toi mukaan, koska jäbät, joilla on hirveät määrät lukuja koko ajan niinku suosiossa tällä hetkellä, niin mun mielestä teidän jopa vastuu on se, että teidän pitää ylläpitää sitä LP. Niin, ja meillä on tietyllä tavalla myös niinku ehkä mahdollisuuskin tehdä sitä. Niin. Silleen, ja se on siinä sekin hyvä puoli, että sillä pikkasen paremmin, niinku, musta kun mä oon miettinyt sitä, että miksi niinku Jenkeis ja osittain Suomessakin jengi niinku on ruvennut tekemään taas niitä ja jotenkin tuo, niin kyllä sä saat pikkasen enemmän niinku sit sitä huomioon itsellesi, sä saat pikkasen niinku enemmän silleen, se oikeastaan ne on ne syyt, miksi sitä tehtiin alun perinkin. Niin. Tehtiin se albumi, sit kaikki niinku venas sitä ja sitten tuli ja sitten tuli rundia niinku tälleen, niin on siinäkin niinku puolensa. Että jos katsoo vaan Spotify-lukuun, niin hyvin todennäköisesti silloin tää on niinku fiksumpaa tää. Niin. Tää, koska just se albumibiisi tekeminen maksaa ihan paljon kuin sinkun tekeminen. Ja sitten kyllähän se myös on kiistatonta, että ne sinkut striimaa enemmän kuin albumibiisit hyvin usein. Joo. Ei tietenkään aina, mutta niinku hyvin usein. Mutta nämä on just bisnesvalintoja, että haluat siihen mukaan sisältöön. Niin. Ja sitten sillä pystyy ehkä nimenomaan rakentamaan semmoista momentumia sillä albumilla, mitä ehkä ei pysty sinkuin samalta. Ja ennen kaikkea, jos se kun on pitkäjänteinen artisti, joka haluaa antaa erilaisia ilman muuta kuvia itsestään just ulos. Niin. Just niin. Albumipeli. Niin. Kyllä, joo, siinä on edelleen, se on niinku se isoin vahvuus mun mielestä, nimenomaan se, että sä pystyt vapaammin, niinku, varsinkin nyt ehkä itse, niinku, mä oon niinku, saanut jotain jopa nautintoa siitä, että mä niinku tavallaan rikon rajoja siitä, millaisia sinkkuja voi julkaista, mutta se on silti mullekin niinku erilainen, vapaampi se tosiaan se fiilis, jos mä lähden tekemään albumibiisiä, kuin semmoista, milloin on niinku edes jonkinlainen niinku menestyspaine singlellä. Ja sen huomaa, koska oikeasti mä eikö liikaa sitä kritiikkiä jumittaa, koska se ei ole nyt se mun pointti. Sulla on albumeilla niin kuin solo- ja trilogia-albumeilla tosi paljon mielenkiintoisia biisejä, mitä äkkiseltään mä oletan moni sun isommista faneistakaan ei välttämättä kelaa, että sä oot tehnyt. Niin. Niin kuin jos ne ei, tiedätkö, on niin kuin albumin kuuntelijatyyppejä. Kyllä. Niin sulla olet tämmöinen perehtynyt. Mä oon huomannut sieltä, että siellä esimerkiksi just siinä ekan levyllä on semmoinen biisi kuin Räikkösluokan jahti, joka on niinku selvästi siitä on tullut semmoinen niinku fanien suosikki silleen, että se on striimannut aika hyvin sieltä silleen, ja siellä, varsinkin siellä ekan levyllä oli niinku tosi paljon semmoisia niinku albumibiisejä, mitä jengi on semmoisesti löytänyt ja niinku dikkaillut sit siitä. Eikö se upeat ollutkaan siinä? Se upeat taitaa olla tokan levy, oliko? Mä sanoisin. Okay. Joo. Kyllä. Mutta vastaavaa tällaista niin kuin hyvin läskisvetämistä on niin, läsnä. Niin, ja just hyvä esimerkki on toi Posse-biisi, mikä on tossa niin kuin nyt tuolla mun albumilla. Niin semmoinen biisi on niin kuin makea laittaa albumille, mutta ei siinä niin kuin taloudellista järkeä, jos laittaa semmoisia niin kuin sinkkuina. Mm. Ja silleen vaikka mä itse haluaisin, niin en mä nyt myöskään voi pakottaa levyyhtiö, joka on niin kuin liikeyritys, niin sitten niin. Tekee mitään semmoista, mikä on niille niin kuin taloudellisesti tyhmää. Mutta sitten tommosen biisin voi tehdä ja sen voi niin kuin se voisi tehdä ja laittaa ainakin SoundCloudiin, mutta et just, et onko se nyt sitten realismia, niin ehkä ei. On kaikennäköistä muutkin tekemistä, mutta tuo niin albumi on semmoinen media, missä sä pystyt tekemään, missä mä pystyn tekemään tommosen biisi ja niin kuin laittamaan sen faneille ja niille, niin kuin, ketkä haluu mult kuulla niin kuin rappibiisiä tommosen possebangerin. Niin. Mun mielestä se on ehkä rähinä perinne, koska on niin kuin jokaisen äijän tai bändin, mitä ikinä teillä on ollutkin jengillä, niin kyllä. Aina on kovia possebiisejä ja noa, niin kuin, se on se juttu. Kyllä, ja se on makea pitää sitä perinnettä yllä ja just ehkä siinä toi niin kuin albumi tarjoaa mahdollisuuden, että kyllä. Pystyy tekemään. Ja just toi, että vaikka Uniikin tai Elastisen tai kenen vaan sun tai Cheekin niin. Erilainen niin kuin ristiin fiittailu, se ei ole minkään joku fiittaa, vaan te vaan teette yhdessä niin. Musoa. Niin, kyllä. Tai tasissa. Niin kuin, että. Ja vielä silleen, jos miettii noita rähinäkin possebiisejä, niin nyt kun on ollut vähemmän albumeja, niin on ollut vähemmän noita possebiisejä. Että kyllä siinä niinku tietynlainen niinku syy-seuraussuhde on siinäkin. Mm. Hauskaa, kun puhuttiin erilaisista kaikista näistä aiheista. Meidän loppubiisihän tulee olemaan nimenomaan Rähinä Possibiisi. No niin, mahtavaa. Se on aina eka soo-levyt hulluuteen. Oho, kova valinta. Mä ehkä just diggasin siitä, että siinä mennään siihen sananmukaisesti hulluuteen. Kyllä, joo. Vähän niin kuin semmoinen pelkoa inhoa Las Vegasissa. Joo, siinä on nimenomaan sitä koetettu hakea sitä, sitä fiilistä silleen, että kun on vähän mennyt ehkä liiankin lujaa, niin sit niitä semmoisia tasapainoilla siinä hulluuden rajoilla. Joo, se on kova. Ja ennen kaikkea, no esimerkiksi tuo kirja, mikä on tuossa toi teidän 7 veljestä, niin siinäkin on tuollaisia tarinoita, missä kerrotaan hulluuteen fiiliksestä aika paljon. Kyllä, kyllä. Mutta onko siis ihan pakko tämä ehkä niinku vikana kysymyksen, mikä on ollut pitkään mielessä. Koetko, että sä oot vaan rähinä levyyhtiöllä vai miksi sä et ole esim. Osakas ja ihan niinku sulautunut siihen? Sä oot niin ytimessä kuitenkin, kun oikeasti voi olla rähinä. No mä luulen, että siinä on se iso syy on varmaan se, että noi jäbät on halunnut pitää sen niinku firman erillään siitä niinku kaveriporukasta. Toi se kaveriporukkahan on paljon isompi asia kuin se niinku, sekä niinku väkimäärällisesti, mutta ennen kaikkea niinku asiana esimerkiksi mun elämässä, niin se rähinä niinku
nyt kun se on fuusioitunut vielä siihen kaikuun, mm-hmm. niin mikä se edes on. Mm. Et se on enemmän se on niinku ystäväporukka ja niinku tavallaan hip-hop-kollektiivi. Eniten kuitenkin ystäväporukka. Se on se, niinku se mitä rähinä silleen on. Mä ymmärrän täysin, mutta eikö jossain vaiheessa uraa, niinku, sä oot kuitenkin ollut niin keskeinen hittien ja fiittien ja kaiken semmoisen meiningin keskellä siellä rähinässä. Aloin vaan miettiä, että miksi. Niin, jo, totta kai oli semmoinen aika, milloin se olisi varmasti ollut hyvinkin ajankohtaisesti. Mutta niin kuin todettu, nykyään nyt on kaiku niinku yhteistyön kautta, niin mä en niinku niin. enää tiedä, mikä se niinku osakeyhtiö silleen niinku, niinku on. Että se ei ole enää niinku niin relevantti keskustelu. Se ei ole nythän se, niinku oikeasti se mun niinku käytännössä levyyhtiö on kaiku. Että niinku siellä on ne ihmiset töissä. Et enemmän niinku rähinä se osakeyhtiöhän käytännössä niinku hallinnoista back-katalogia ja sit sitä brändiä. Ja näitä. Et mulle aina se rähinä on ollut paljon paljon vähemmän se niinku yhtiö ja paljon paljon enemmän se niinku friendiporukka. Ja ne kenen kanssa me niinku ollaan kasvettu tää koko niinku Suomi hip-hopin niinku tää. Kaikki kaaret. Niin. Ja se on aika suurta, ja siis senhän niinku, siksi teistä on kirjoja ja ties mitä. Niin, ja... joo kyllä. Se on hieno juttu. On se ollut aika hieno taival silleen, ja mahtavaa, että jatkuu vielä. Niin, tai ehkä se juttu, että ei mikään, katsotaan vaan taaksepäin, vaan shit don't niin, stop. Niin, joo, ja se on niinku, mulle varsinkin niinku, silleen, just tota, niinku hyvinkin tärkeet silleen artistinen ihmisen, että on totta kai hienoa, että on tommonen niinku legacy, mitä saa jatkaa, mutta se, että mulle se on paljon tärkeämpää olla niin kuin silleen ajankohtainen ja relevantti siinä hetkessä. Että sit jos mulle tulee semmoinen olo, että mä oon joku niin kuin reliikki jostain, niin en mä sit rupea taroikkuun, sit mä teen jotain muut. Ennen kuin sä delaat, sä haluat tehdä vähän muutkin kuin... Niin ja silleen just, että mä ajattelin, kyllä mun silleen niin kuin tietynlainen yksi semmoinen tavoite on semmoinen taloudellinen riippumattomuus, mitä mä rupean olemaan aika lähellä. Ei mun ole pakko tehdä. Säkin voit esimerkiksi kritisoida jotain noita dogausbiisiä, mutta mun ei ole, niinku pakko, mun ei ole mikään taloudellinen pakko tehdä. Mä teen niitä siksi, että se on musta kivaa. Ja sit jos et sä dikkaa siitä biisistä, niin sit sä et dikkaa. Eikä se on ihan sun oikeus. Mutta just vaan niinku se, että ei mun niinku onneksi niinku kauhean pitkää, tai oikeastaan mun ei enää ole vähän aikaakaan niinku niinku silleen tarvinnut tehdä. Työn takia. Mä teen tätä siksi, että tää on musta kiva. Tää on musta niinku antoisaa. Tää antaa mulle merkitystä elämään. Toi vitu upea juttu, koska toihan on niinku upeat biisi. Niin, mutta, no joo, kyllä. Mutta siis oikeasti vakavissaan, niin toihan on ainakin esim. Mullakin tavoite tässä 10 vuoden sisään. Just näin. Good on you, sir. Joo. Ilo kuulla pikku täällä. Pikkuhiljaa. Baby steppejä sinne kohti. Onko se firettämistä, mitä se oli, mikä se termi? Joo. Kaikki nämä nykylyhenteet liittyy. Niin kyllä, mutta anyway se oli joku semmoinen, että niin aikaisin eläkkeelle ja näin. Joo, eri blogeja ja kaikki. Niin, kyllä. Me olemme lopettamassa klassisen vittupoikkilapun saattelemana, mutta mä haluan ehkä loppukaneettiin kysyä. Jäbä täyttää 40 juuri niihin aikoihin tänä vuonna, kun Rähinä Live on joka vuosi ollut. Joo. Mä en ole vielä nähnyt tapahtumaa. Onko se pystytty jotenkin nyt chillaa hetkeksi? No nythän olisi viimeinen vuosi, kun sen siellä nostuisi pystyisi järjestämään. Mä en tiedä, onko mun asema tästä pitäkään tiedottaa, mutta niin kuin ollaan myös suunniteltu, että me tehtäisiin. Vittu, hallo back. Mutta niin kuin mä en ole silleen se koko sen. Sitten on joka painaa sitä lopullista go-nappia vai eikä painaa sitä, pitääkö se eri ihmisiltä. Mutta sitä on suunniteltu ja käsittääkseni se on tulossa. Suottaapi hyvin ollut. Suottaapi olla ja on se hieno perinne kanssa. Oh. Silleen, ja on se ihan mahtavaa, jos pääsis vielä kerran se nosturin rokkaan ennen kuin se lanataan helvettiin. Joka on sääli by the way. Se on sääli, se on aikamoinen meistä. Ootko ollut aika lailla vitujuurissa aina, koska jos sulla on synttänyt ja Rähinä Live nyt? Siis, en mä kyllä silleen kyllä niin kuin saadut, että vaikka toikin on vähän semmonen, mikä on vähän, kun mä vaan sanoin siitä, että aiemmin niin. kierrettiin silleen, että niin, se on niin. vähän ei kenekään keikka, mutta silti mulla on se tietynlainen velvollisuus, mutta en mä sielläkään silleen niin kuin mene sinne lavalle niin kuin mitenkään juurissa tai edes. Joo. Mä oon myöskään dikkaa kaasti esiintyä darras, että se on... Sekin on vähän semmoista. Ei sulla ole sellainen, että olen suuri tähti olla, mitä kuitenkin pitää olla siinä esiintyessä. Saat olla himas chillisti jossain. Niin, just niin. Okay. Et mulla on seuraava päivä keikka, muistaakseni on inaris. Et mä niinku mielenkiinnolla odotan, että jos meillä on se Rähinä live vika ja sit inariin siitä. Niin joo, joo. Kevyt juttu. No mutta se tässä on makea, että näkee koko Suomen. Niin. Saa kiertää. Tietty niin kuin harrastuksetkin vie ympäriinsä, mutta tää vielä silleen ekstra. Joo. Tulee Suomi tutuksi. Mä itse en ole lihansyöjä, mutta mä ymmärrän metsästämisen pointin muuten ohimeinen täysin, että jos sä vedät jotain lihaa, niin vittu tee se siitä. Niin, kyllä se musta on vähintäänkin silleen, että jos sä syöt lihaa, niin sit sun pitää niinku tavallaan hyväksyä se. Kyllä se niinku just, että esimerkiksi ei munkaan mielestä niinku tappaminen ei ole mitenkään makea tai kivaa, mutta se vaan, että jos lihaa haluaa syödä, niin se niinku kuuluu siihen asiaan. Niin se on ehkä eettisin tapa tehdä se. No ihan muuten eettisin ja se on myös terveellisin tapa niinku syödä lihaa. Also that. Joten metsästää. Kyllä. Outro-biiset outroille. Oli ilo ja kunnia. Mielenkiintoisia keskusteluja. Mennään sinne vittu hulluuteen. Kyllä.
Skä. Klassisia rähinä Savage-biisejä. Kyllä. Tiethän sen tunteen kun teet, pieteet ilt tuntee, eikä kiire oo helpottamas. On nollattava jollain tavalla, viime kerrasta oppineen. Muistan taas opineeni, ettei jois enää koskaan. Kaks shottii ees puistattaa, toisessa jallu ja toisessa vodkaa. Jos ranka pettää, niin pian vedän itteni yhteistyö. Kenen tää biitti oli? Piti olla töis suora leikko. Tässä nyt. Kolmatta päivää rymyttämään. Miten mä en muista? Mikä? On tässä Tobi, ei siin. Sitten itunneni ryppään, kunnes järkeni lähtee. Mä vaivun. Jälleen hyvä kertsa tasikselta. Hajon ja vajon vaan on niin pian siellä. Mäkin on kyllä kovat niinku tuotanto tässä. Onks tää keikolla? Ei. Mä en mene, onks mä ikin vetänyt tän live? Älä. Ei varmaan. Ehkä lives joskus. Hulluuteen meen, kenen kanssa täällä on ja mitä täällä teen? Tai mikä tää on tää mesta ees ja miksi mä seison tän mestan ees? Pitäskö täs ottaa vielä yks kuppi lahja siellä yks kuppi vaik verruttia? Ei muttia, kun nykäsen tän niin kutsuu lahtia tätä jupia. Täs vuosii konees ihan vitun homees, niin kuin kotianne katajal. Taas namussa maljal, vittuks mä täällä teen mieluummin. Facts. Namu, rip. Täs tyhmäs ku klitsko, aamulle pienitkö hajuat missä on? Kun mä en oo ees kitsoo. Niin hulluuteen täällä on helppo vaihtuu. Denin superdietit, kahden viikon lonkku, kuurilla on helppo laihtuu. Kaikki yle kerros, tulkaa kerros. Täällä vääntää Daniela ja Spetti. En oppinut kerros taas pirun merras. Me joudutaan vielä helvettiin. Kuulostaa niinku Daniela ja Spetti. Okei. Tää vikaversi, tää on hullu. Ruvetaan nauttiin, väki juomaan ja päästään vauhtiin. Niin sun kansii lähtee fakauttiin, se oiskina vauhtiin. Nyt tai myöhästyt, vien kun pystyt, käännyt. Otat jalat alle tai sit ryypyt. Ja yllätyt, kun vedetään päädyt ja sit kammuu yhdyt. Ainot vainot, teinköhän mä jotain laiton. Mun jollasta puuttuu airot. Teko Jeesukset saarnaa, purjehdit tuli merestä. Ja mun vene on kaarnaa. Jalat laahaa, niinku niiden alla ois laavaa. Pitäskö laataan vai kaataakse tän korttitalon maahan? Ja porttikieltoja mä saan taas. Turisti omassa vartalossani, yksin aatosten kartanossani. Kuumotus. Sitä fiilistä sä vähän yritetty hakee, tietsä, kun sä oot vähän vainois silleen. Onnistu. Mutta tän on jo oltava unta. Unta. Joo, mun mielestä jopa kannattaa ihmeessä tehdä lisää just tämän, tiiätsä, jotenkin tarinankerrontamaisempi niin, biisejä. Nää on hauskaa. Toimii kans. On niin pian siellä, en joudu juodumpaa. Tää vie, vie vielä, katoanpaan katoan. On pian siellä. Skäs.